Oikein hyvää iltaa ja lämpimästi tervetuloa SKR-studioon kaikille Kulttuurirahaston kannatusyhdistyksen jäsenille, missä päin ikinä Suomea oletkaan. Joulun allahan me tosiaan teimme historian ensimmäisen Kulttuurirahaston SKR-studion, ja nyt me tullaan tekemään toinen lähetys tänään, ja tosi kiva, että olette meidän kanssamme täällä tänään. Joulun allahan me puhuttiin siitä, että mihin kaikkeen metsä taipuu, ja tänään me suunnataan katseet kohti taivasta, nostetaan jalat irti maasta, ja lähdetään korkeammalle ja korkeammalle aina avaruuteen asti. Ihmistähän on kiinnostanut taivas monissa eri merkityksissä kautta aikaan, ja nykyään ei varmaan päiväänkään kuulu, etteikö ilmakehä, ilmasto, ilma olisi jollain tavalla meidän keskusteluissa ja mediassa esillä. Meitä kiehtoo se niin tieteellisesti kuin myyttien ja ihan uskontojenkin kautta. Mutta mikä saa ihmisen liikkumaan lihasvoiman avulla eteenpäin, ylöspäin, aina taivaaseen asti? Entä mitä kaikkea ilmakehässä tapahtuu? Ja totta kai tänään kysytään myös, minkälaisia ufot ovat. Näitä suuria, isoja, tärkeitä kysymyksiä pohditaan tänään meidän SKR-studion vieraiden kanssa, jotka koostuu Kulttuurirahaston apurahan saajista, taiteilijoita, tieteilijöitä. Osa on täällä studiossa koronaturvallisesti ja osa tietenkin etäyhteyden päässä eri puolilla Suomea. Ja lisäksi tietenkin inserteissä tavataan Kulttuurirahaston apurahan saajia ja tutustutaan heidän taiteeseen. Niin kuin kaikki tiedetään, ja itse en kyllä arvannut tätä joulukuun ekassa lähetyksessä, että tässä tilanteessa ollaan maaliskuussa, eli tilanne on vähän niin kuin huonontunut koronan suhteen, mutta ei anneta sen lannistaa. Paremmat ajat on varmasti edessä, ja tosi hienoa, että vaikka jäsentapaamisia voidaan tehdä kasvokkain, niin me voidaan törmätä toisiimme ja viettää aikaa tällä tavalla. On tulossa hieno lähetys, eiköhän lähdetä matkaan, tervetuloa! No niin, nyt lähdetään kurkottamaan sitten kohti taivasta. Meillä on ensimmäisessä osassa keskiössä ihmisliike, kehon ja lihaksiston toiminta. Tietenkin se on aina kytköksissä meidän pääkoppaan. Tanssitaiteilija Outi Markkula, tervetuloa SKR-studioon. Kiitos. Ja sitten meillä on etäyhteyden päässä Vuokatissa väitöskirjatutkija ja huippuhiihtovalmentaja Olli Ohtonen. Morjes! Tervehdys, tervehdys. Mukava olla täällä SKR-studiossa, vaikkakin näin etänä tällä kertaa. Tosi kiva, että pääsit mukaan, ja ennen kaikkea, koska sinä taidat tällä hetkellä olla karanteenissa tärkeän kisamatkan jälkeen, onko näin? Kyllä, kyllä, joo. Maanantaina tuolta Saksasta Oberstdorfista palattiin kotiin Suomeen, ja nyt vietellään tässä karanteenipäiviä sitten vielä. Toivon mukaan vaan huomiseen asti. Hienoa, ja minä ja sadat tuhannet muut suomalaiset seurasivat jännittyneenä viime viikon kisoja, jotka huipentui sitten sunnuntaina, oli suuria tunteita ja taas osoitti sen siellä huipulla, miten pienestä asiat on kiinni. Olli, minkälaisia fiiliksiä on tällä hetkellä nyt, kun on muutama päivä kisoista? No joo, kyllähän se arvokisat on aina semmoinen todella hieno ja tärkeä tapahtuma ja prässäävä. Ja taas se huomattiin, että huipulla menestymiseen vaaditaan kyllä äärimmäisen tarkkaa ja systemaattista työskentelyä, että se onnistuminen on erittäin monen osatekijän summa siellä. Ja harjoitusvuosi on pitkä prosessi, ja sitten tämä kilpailutapahtuma itsessään huipentuu sitten tämmöiseksi kaksiviikkoiseksi rupeammaksi, missä vaaditaan sitten tosiaan monen osatekijän onnistumista, niin urheilijan vireoptimointia kuin sitten tukiryhmä siinä ympärillä, suksihuolto ja muut asiantuntijat. Kaikkien pitää onnistua, kun mitaleita halutaan. Miten tällaisen reissun jälkeen, voidaanko nyt, onko liian varhaista sanoa, että minkälaisia niin kuin ajatuksia oppimalleja jäi tästä reissusta, vai prosessoidaanko sitä sitten niin kuin tulevat viikot? No joo, kilpailukausihan on vielä kesken, ja urheilijatkin jatkaa tuonne viimeiseen maailmankuppiin tällä viikolla vielä Sveitsiin, tai ovat siellä para-aikaa, mutta analyysien aika tietysti tulee tässä kauden jälkeen nyt huhtikuussa, ja totta kai valmentajan mielessä sitten jokisojen aikaan ja pitkin kautta aina prosessi käy, että mitä on tehty oikein ja mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Mutta opiksi ehkä ja tunteeksi näistä kisoista jäi nimenomaan se yhteistyön merkitys, että meillä oli hieno Suomen tiimi tuolla Oberissa paikalla, niin maastohiihto kuin yhdistetty ja mäkihyppy, ja yhteistyötä oli lajien välillä ja että tämän pitää toimia menestykseen saamiseksi. Hienoa, ja päästään syventymään tähän teemaan vielä tässä meidän ensimmäisen osan aikana, mutta te olette molemmat oman alanne huippuja, minä en ehkä niinkään kehon liikkeiden taidoissa, mutta olisi kiva kuulla siitä, että miten teillä syttyi kipinä teidän omaan lajiin, miten sulla oli tanssi, miten se lähti se rakkaus lajia kohtaan?
No, se on varmaan kehittynyt niin kuin vuosien varrella, ollut erilaista se rakkaus. Että ehkä niin kuin, mä oon ollut tosi pieni, kun mä oon aloittanut tanssin. Mä oon kuullut tämmöistä tarinaa, että mä oon siis meidän olohuoneessa tanssinut tunteikkaaseen musiikkiin. Ja sitten mun vanhemmat on laittanut mut sen seurauksena sitten tanssitunneille, missä mä oon käynyt. Siis tunneilla ihan siihen asti tavallaan, kun lähdin sitten ammattiopintoihin. Mutta varmaan semmoinen niin kuin joku sisäsyntyinen tarve niin kuin liikkua ja ilmaista itseään kehollisesti, niin on tavallaan ollut se, mikä on vienyt tanssin pariin, ja kyllä mä niin kuin edelleen sen tunnistan. Siellä vaikka se on hirveän erilaista toki, kun on ammatti kyseessä, mutta semmoinen, sieltä se intohimo kipinä varmaan sitten. Mites Olli, entinen maajoukkueen hiihtäjä, huippuhiihtäjä, nykyään huippuvalmentaja, mutta mistä kaikki alkoi pikkujantterina? No kyllä tietysti omasta perheestä, että perhe on ollut äärimmäisen kannustava urheiluun aina, ja sitten useita eri lajeja lapsuudessa ja nuoruudessa kokeilleena, lähinnä yksilölajeja, ja varmasti se intohimo sitten tähän maastohiihtoon lopulta, tai se valikoitu omaksi lajiksi, koska siihen nämä omat urheilijaominaisuudet ehkä sitten oli kaikista soveliaimmat. Ja tärkeä asia sitten vielä se intohimon liekin jatkumisessa aina näihin päiviin, ja varmasti tulevaisuuteen asti oli mun ensimmäinen valmentaja noin 15-vuotiaana, joka tuli, niin oli äärimmäisen innokas ja niin kuin opetti minulle näitä maastohiihtoasioita ja kestävyysurheiluasioita todella paljon, ja mä sanoisin, että hänen vaikutuksensa on äärimmäisen suuri, että sitten on jatkunut vielä näihin päiviin asti, ja tosiaan oman hiihtouran jälkeen on sitten saanut tätä samaa lajia tehdä ja lumiurheilua vielä niin kuin tutkimustyön ja valmennustyön kautta, niin kyllä tässä on intohimo on kova tähän lajiin edelleen. Niin, huippuurheilu antaa tekijöille paljon, mutta se vaatii paljon, voidaanko sanoa, vertahikeä kyyneleitä. Niin kuin nähtiin sunnuntaina, tulee epäonnistumisia, pitää nousta niistä nopeasti ja jatkaa sitä kehityskulkua. Mutta jännä on nähdä, kun katsotaan ihmiskehon eri huippuasiantuntijoita, urheilijoita, taiteilijoita, niin ne vievät monille teille. Ja Pauliina Räsänen ja Slava Volkov ovat kiertäneet maailmaa tanssin ja sirkuksen parilla ennen kuin he asettuivat Kustaviin ja perustivat tanssitalo Art Teatron. Ja he tekevät taidetta ja kehon liikettä niin maan pinnalla kuin ilmassakin. Ilma-akrobatias yhdistyy varmasti niin kuin tämmöinen akrobatia taiteenlajina ja tanssitaide, myös näyttelijän työ, koska siinä on sellaista eläytymistä musiikkiin ja sitä musiikin aksentoimista niiden upeiden tiputusten ja piruettien kanssa. Estetiikan ilmentäminen tulee varmasti sen harjoittelun tuloksena vähän samalla lailla kuin esimerkiksi balettitanssijat treenaavat nilkan ojennuksia ja sitä notkeutta plus että sitä musiikin ilmentämistä, niin ilma-akrobatiassa se on hyvin samanlaista. Ilma-akrobatiassa, jos kaikki osuu kohdalle, niin silloin se on tietenkin upeaa ja sulla on paljon voimaa ja sulla on tosi, tosi hyvä olo ja niin kuin hyvä drive siinä, että sä oot hyvin niin kuin fokusoitunut ja oikeastaan unohdat sen kaiken muun paitsi sen, mitä sä oot just sillä hetkellä tekemässä. Että varmaan taiteilijat kuvailee sitä semmoisena niin kuin flow-tyyppisenä tilana. No joo, pelottaa. Jos ei ole vähän aikaan tehnyt, esimerkiksi tämä koronavirusaika on ollut aika haastava, että ei ole ollut kauheasti esiintymistilaisuuksia, niin kyllä sitä myös unohtaa sitä tekniikkaa. Me tavattiin Slavan kanssa vuonna 2002 Cirque du Soleilissa, eli kyllä siitä sitten lähes parikymmentä vuotta ollaan jaettu lava yhdessä ja erikseen myös. Me pystytään aika hyvin lukemaan sitä kehoa ihan ilman niitä sanoja, eli tunnetaan toisemme niin hyvin, niin hyvässä kuin pahassa. Eli jos toisella on hyvä päivä, niin se tuntuu. Ja jos toisella on huono päivä, niin senkin aistii ihan ilman tekemättä mitään sanatonta yhteistyötä. Huhhuh.
Mä en ole varma, mutta mulla saattaisi olla vaikeuksia noiden suorituksien kanssa. En tiedä, voihan sanoa, että mä oon piilotettu lahjakkuus tuossa, mutta Outi, miltä näytti tuo Ilma-akrobatia ja Slavan ja Pauliinan yhteistoiminta, niin kun katsotaan tanssitaiteen estetiikan näkökulmasta? No, siis mä mietin niin kuin tätä sanaa estetiikka ja jotenkin, siis musta on niin kuin upeata katsoa, kun ihminen tekee jotain, mikä niin kuin, missä hän on hirveän hyvä, niin kuin hän on treenannut tosi pitkään, se on niin kuin iso osa sitä. Mutta sitten mä mietin jotenkin, että itse asiassa mulla oli joku ajatus tästä tähän liittyen, mutta siis, että niin se, että estetiikka, jotenkin se, että mitä niin kuin vaikka just akrobatiassa, että mikä siinä, niin kuin, että se on jotenkin, se ei ole vaan se liike, vaan jollain tavalla myös musta tuntuu, että se niin kuin osa sitä viehätystä, kun katsoo niin kuin tavallaan tuommoista virtuaattista liikettä tai ilma-akrobatiaa, on niin kuin myös just, mistä hän puhuu, niin kuin, että se flow-tila tai semmoinen, niin kuin, että kun on niin kuin sekä mieli että keho jotenkin on niin kuin, tavallaan siinä samassa hetkessä ja läsnä. Ja sitten myös joku semmoinen, niin kuin, siinä on se, jotenkin se vauhdin kokemus ja joku myös se vaaran elementti, mikä niin kuin, että se ei ole vaan niin kuin, ikään kuin kaunista liikettä, vaan myös jollain tavalla niin kuin, se on tosi niin kuin, myös kehollinen kokemus siis katsoa. Kyllä, ja semmoinen tarinallinen, siinä on niin kuin iso tarinan elementti. Niin, mukana. Tai mietin niin kuin just, että se varmaan on niin kuin myös se, että näkee, että esiintyjä on niin kuin jollain tavalla niin kuin ehkä semmoisella niin kuin omilla rajoillaan ehkä myös tekee jotain, niin kuin mikä vaatii äärimmäistä taitoa, mutta myös niin kuin jotenkin totta kai se, että niin kuin miltä se näyttää se liike, mutta että myös että ehkä itse jotenkin myös tanssijana pystyy samastumaan siihen, että miltä se ehkä tuntuu tai millainen se on se jotenkin se liike-energia tai se voimankäytön määrä, niin se niin kuin itselle tällä hetkellä, kun katsoo jotenkin niin kuin esityksiä, niin myös niin kuin osa sitä kokemusta, että niin kuin jotenkin semmoinen samastumisen ja sitten toisaalta niin kuin ulkoa katsomisen yhdistelmä. Kyllä. Ja Olli, voidaanko tästä juuri tästä liikkeen lihasvoiman synnyttämästä liikkeestä ylöspäin sivuttaa, niin voitko vähän analysoida sun asiantuntijoiden näkökulmasta, että miten ihmeessä he pystyvät tuollaisiin suorituksiin? Joo, samansuuntaisia ajatuksia tuossa herra. Eli totta kai se voima, mitä siinä käytetään, mutta ennen kaikkea tämä taito, kehonhallinta ja se liikkeen synkroni näissä yksilösuorituksissa, mutta ennen kaikkea vielä näissä parisuorituksissa, kun siinä tehdään tätä liikettä yhdessä parin kanssa, niin on todella viety äärimmäisen korkealle tasolle. Ja biomekaanisesta näkökulmasta sitten, mikä siis tarkoittaa ihmisen tuottamia voimia ja siitä seuraavaa liikettä, niin todella näyttäviä liikesuorituksia, mutta siis todella hienoja taidonnäytteitä, mitenkä tinkimättömällä harjoittelulla voidaan saada kyllä ihmiskeho taipumaan todella näyttäviin suorituksiin. No, pakko kysyä, niin kun miettii maastohiihtoakin, niin miten vaativa se on ja siinä on hirveästi korkeuseroja, niin kuin sunnuntaina nähtiin esimerkiksi viime viikolla, niin löydätkö sä tässä yhtymäkohtia hiihtoon? No kyllä tällaisissa fyysisissä suorituksissa todellakin löytyy yhtymäkohtia hiihtoon, mutta tämä psyykkeen puoli on äärimmäisen merkittävä myös, että tämä kehon hallinta, mikä näissä videoissa nähdyissä suorituksissa on todella tärkeää, niin se on myös tärkeää maastohiihdossa ja pitää pystyä arvioimaan se oman kehon ja mielen kapasiteetti ja suoritustaso. Ja toinen asia, mikä nousi esille, niin oli tämä flow, mistä puhuttiin, eli sehän nyt on fyysisessä ja muussakin tekemisessä niin todella tärkeää, ja sitä kohti pyritään samalla lailla urheilusuorituksessa, kestävyysurheilusuorituksessa, kuin tanssitaiteessa varmasti. Ja silloin, kun se suoritus virtaa sisältä ulospäin, niin se on niin kuin parhaimmillaan, ja se liikkeen harmonia näkyy samalla lailla myös siellä maastohiihdossa tarkkana oikea-aikaisuutena ja semmoisena virtaavuutena. Ja tähän flow-tilaanhan sitä kilpailusuorituksessa tähtää varmasti niin maastohiihtäjä kuin tanssitaiteilijakin. Kyllä, ja me sunnuntaihiihtäjät, jotka tuolla Järvenjäällä ollaan viime aikoina hiihdelty paljon, niin sitä flowta on tullut haettu, aina se ei oikein tahdo löysiä. Mutta me kysyttiin teiltä katsojilta jälleen kerran ennakkokysymyksiä eri aiheen tiimoilta, ja otetaan tähän väliin ensimmäinen ennakkokysymys. Kiitos kaikista vastauksista, ja sehän kuuluu näin, miksi liikut? Ja 43% vastasi, eli paras tapa saada kokonaisvaltaisesti hyvä olo. 39% elämäntapa jo lapsuudesta lähtien.
12% olen opetellut niin sanotusti kantaväen kautta. Siinä on vähän tulkinnanvaraa. Lähinnä velvollisuudesta koira vie tai puolisa patistaa 4%. Ja 2% vastasi päästäkseni yhä parempiin suorituksiin. Mitäs tulkintoja, Outi, herää noista? Mitä vastasit itse tuohon? No, varmaan toi niin kun ykkösvastaus, eli se jotenkin, että siitä tulee hyvä olo. Se on niin kun varmaan itsellä ainakin myös keskeisin. Mutta sitten mietin, niin kun, että kyllä se on niin kun jossain mielessä, kun ehkä kun katson siis vaikka mun pientä lastani, joka vielä silleen, niin kun hänen kaikki jotenkin tunteet on ihan todella niin kun fyysisiä. Sitten mietin, että kyllä se on niin kun varmaan siis meidän lajille myös niin kun oikeasti semmoinen niin kun tarve, ihan perustarve niin kun liikkuu. Sitten mietin, että mitä siinä tapahtuu, kun niin kun ikään kuin jossain vaiheessa me istutaan sit aika staattisestikin paikallaan, että sitten tavallaan se pitää niin kun mennä erikseen just urheilemaan tai tanssimaan tai tämmöistä, että tavallaan musta se voisi olla ehkä vähän niin kuin isompikin osa meidän ihan normaalia elämää myös. Niin, sitä paljon puhutaan nykyään, että liikkumattomuus niin, on ihan niin kansantautia. Mites Olli, tässä niin kuin katsotaan 2% on päästäkseni yhä parempiin suorituksiin, niin mä tulkitsen vähän, mutta siellä taitaa olla niitä himourheilijoita, jotka haluaa kehittää itseään ihan niin kuin, ei ehkä kisojen takia, vaan ihan sen takia, että haastakseen itseään, mutta mistä kategorioista löydit itsesi, jos otat nyt tämmöisen niin kuin vapaa-ajan liikunnan huomioon? No, kyllä se nautinto tietysti siitä liikkumisesta on se ykkösasia, mitä näin kuntoilijana nykyään itse harrastaa, että siitä tulee hyvää oloa ja se antaa virtaa sitten työskentelyyn ja kaikkeen muuhun elämään. Ja tietysti kun on ammattimaisesti harrastanut urheilua, niin tietää ne vaikuttavuudet ja että miten se toimii, niin kyllä se näin kuntoilijan vaiheessa sitten nykyään sitten toimii nimenomaan niin päin, että siitä saa sitten virtaa, kun ei tarvitse itsensä väsyksiin asti viedä tässä asiassa. Outi, sä päätoimitat tanssitaiteen nettijulkaisu jo liikekieli.com, jota Suomen kulttuurirahasto on myös tukenut, niin voitko vähän kertoa, että mistä tässä julkaisussa on kysymys? Joo, liikekieli.com on siis, niin kuin sanoit, niin tanssitaiteen verkkolehti ja sitten myös ehkä vähän silleen lähialueita, tanssin lähialueita käsittelee ja se on perustettu 2004. Ja se on niin kuin syntynyt periaatteessa ehkä semmoiseen, se on siis kaksi tanssitaiteilijaa on sen aikanaan perustanut ja semmoiseen niin kuin olosuhteeseen, että he on kokeneet, että se olemassa oleva mediajulkaisukenttä ei ehkä niin kuin ihan heijasta sitä jotenkin sitä niin kuin monimuotoisuutta tai tekijöiden ja tanssitaiteen monimuotoisuutta. Ja sitten ehkä se on niin kuin tälläkin hetkellä itsellä on siis vasta vuoden verran ollut tuossa päätoimittajana, mutta semmoinen tärkein jotenkin ehkä, mikä ohjaa niin kuin sitä sisällön suunnittelua on se just, että voisiko jotenkin niin kuin mahdollisimman monimuotoisesti niin kuin esitellä ja jotenkin dokumentoida myös sitä tanssitaidetta, että se ei olisi vaan niin kuin ikään kuin kriitikoiden tai toimittajien käsissä, että miten tanssista kirjoitetaan tai mitä siitä nostetaan esille, vaan että taiteilijat itse niin kuin määrittelisi myös sitä omaa alaansa ja jättäisi siitä jälkiä. Tosi niin kuin innovatiivinen näkökulma, niin kuin tarkastellaan tanssitaidetta yleisestikin ottaen. Joo, ja sitten ehkä meidän alalla on myös jotenkin se, että kun tanssi on hetken taidetta, niin totta kai se on niin kuin tärkeää, että siitä jää myös muita jälkiä, kun sitten jotain esitystaltiointeja tai ihmisen mieliin totta kai jää jälkiä, mutta että kyllä se on niin kuin meidän alan myös niin kuin jotenkin tunnettuuden ja resurssoinnin kannalta tosi tärkeää, että sitä tuodaan niin kuin kirjallisestikin niin kuin esille. Ehdottomasti. Ja siihen pääsee kaikki tietenkin tutustumaan liikekieli.com. Ilman muuta. Tuossa nähtiin Slavan ja Pauliina uskomattomia suorituksia ilmassa ja voidaan sanoa, että kukapa meistä olisi joskus haaveillut tai nähnyt unta siitä, että lentää, mutta sehän nyt ei onnistu meiltä ilman apuvälineitä. Mutta dokumentaristi Ari Häkkinen on seurannut erästä lajia, jolta lento sujuu pienemmissäkin paikoissa. Mennään vähän katsomaan, että mistä on kysymys. Pääskysestä ei päivääkään lähti liikkeelle tällaisesta tilanteesta. Meidän kesäpaikassa pesi kesäisin pääskypariskunta. Ja siitä mä rupesin ihmettelemään tällaista kysymystä, että miten on mahdollista, että pääskynen, tällainen villi luontokappale, tekee pesänsä ihmisen rakennukseen? Ja miksi ihminen on päästänyt sen siihen rakennukseen sisälle? Sen lentotaitohan herättää suurta ihmetystä ja hämmästystä, miten pienistä rakosista se lentää valtavalla vauhdilla.
Ja tietenkin myös sitten tämä siirtyminen niin kuin Afrikkaan kertoo sen lentotaidosta. Kun me lähdettiin Etelä-Afrikasta, silloin alkoivat kerääntymään sinne langoille, siellä teiden varsille, niin jonkunlainen sellainen jännittävä ajatus oli se, että ne ilmestyi sitten keväällä, kun oltiin tultu takaisin. Koska suomalaiset haarapääskyiset siellä talvehtii, niin tuli meidän jäljessämme tavallaan. Mun täytyy sanoa, että kyllä haarapääskö on tietynlainen niin erityinen lintu. Se on musta taianomainen, se on äärimmäisen taitava lentäjä, se on rohkea. Siihen liittyy jonkinlaista myös mystiikkaa, vaikka ehkä en mystiikkaa uskokaan, mutta jotain taianomaisuutta siihen lintuun. Erityislintu, erityislaji. Ai ai, kesä tulee ehkä jossain vaiheessa, vaikka ei nyt näytä siltä. Outi, miltä näytti haarapääskyjen lento? Niin kun jälleen kerran palaan siihen estetiikan teemaan, joo, niin mitä ajatuksia herätti? No, siis aika hyvin hän kuvasi siis tuossa, että siis erityistä jotenkin niin kuin rohkeaa ja siis kaunista. Edelleen sanon, että on ihana katsoa jotain niin kuin ihmistä tai eläintä tai oliota, joka tekee hyvin jotain sellaista, mitä tekee hyvin. Niin. Ehkä myös niin kuin mietin, että semmoinen jotenkin monimuotoisuuden estetiikka, että musta jotenkin ihana niin kuin, tavallaan, että palaan jossain määrin niin kuin samasta juuresta, mutta me ollaan eriydytty hirveän, niin kuin, että me liikutaan niin eri tavoilla. Siinä on musta niin kuin jotain tosi viehättävää niin kuin ajatuksena, että joku semmoinen tarkoituksenmukaisuus, että me ihmiset liikutaan näin, mutta haarapääsky lintää. Niin, jos mietitään ihmisen evoluutiota, niin me ollaan pudottu puusta, mutta me mennään takaisin, ja niin kuin Slavan ja Paulinankin, että siinä mennään vähän niin kuin ihmisen eri niin kuin historian jänteitä läpi siinä taiteessa. Kyllä. Mutta upeata, ja kohtahan me nähdään sitten haarapääskyjä, kun ne alkavat palailemaan muuttumatkalta. Mutta Olli, nyt mennään tuohon tämmöiseen tehokkuuteen ja ekonomisuuteen liikkeessä, niin miltä näytti, mietitään, että tuhansia kilometrejä joka vuosi matkataan Etelä-Afrikkaan sinne talvehtimaan ja sitten takaisin Suomeen pesimään, niin miltä näytti menon tuon ekonomian näkökulmasta? No, kyllähän tämä oli erittäin tehokas lintu lentämään, ja luontoevoluution kautta on tosiaan muovannut näistä eläimistä, linnuista, niin todella taitavia lentäjiä, jotka pystyy lentämään pitkiä matkoja todella taloudellisesti ja tehokkaasti, että kyllä siinä niin kuin hieno taidon näytä, miten lintu pystyy lentämään tuommoisia matkoja. Olli, sä oot tehnyt väitöskirjan luisteluhiidon biomekaniikasta, ja tuossa vähän sä aluksi pohjustitkin biomekaniikkaa, mistä on kysymys, ja Kulttuurirahasto on ollut mukana tukemassa tätä sun väitöskirjatyötä, jota on käytetty huippuhiidossa muun muassa Iivo Niskasen valmennuksessa ja kehityksessä, niin voitko vähän kertoa tästä niin kuin sun tutkimuksesta, että mistä siinä on oikeasti kysymys? Joo, kyllä. Tosiaan Kulttuurirahaston Kainuurahasto on tukenut kahteenkin otteeseen minun väitöskirjatyötä. Se oli aika pitkä prosessi, mutta todella isot kiitokset siitä. Nämä on tärkeitä asioita väitöskirjatutkijoille, mutta loppuun saatettiin tämäkin projekti. Mutta itsessään se kirja koostui 4 osaraportista, missä tutkittiin luisteluhiidon biomekaniikkaa. Tarkemmin sanottuna siinä kehitettiin tämmöistä voimanmittauslaitteistoa, että voitiin hiihtosuorituksen aikana luisteluhiihtäjän jalkavoimia sitten mitata, ja niitä sitten eri raporteissa tämmöisissä eri tilanteissa, eli erilaisissa nopeusolosuhteissa, erilaisissa väsymystilanteissa käytettiin. Ja oikeastaan sitten tämmöinen yhteys valmennukseen tuli sitten voimallisesti tässä viimeisessä osaraportissa, missä sitten yhdistettiin tämän voiman mittaukset liikeanalyysiin, ja siitä päästiin tämmöiseen niin sanottuun propulsiiviseen maastohiidon, luisteluhiidon propulsiiviseen komponenttiin kiinni, eli siihen, paljonko siitä hiihteen tuottamista voimista todellisuudessa vie sitä urheilijaa eteenpäin. Tätä on sitten seuraavassa työssä, mikä täällä Vuokatissa väitöskirja on menossa, niin on sitten jalostettu eteenpäin, ja meillä tosiaan tavoitteena on sen viimeisten tulosten perusteella, mikä sitten minun väikkärissä tuli, niin että saadaan vietyä tämä ihan sinne urheilijan valmennusprosessiin tuonne hiihtolaboratorioon ja hiihtomatolle, missä urheilija voi hiihtää, ja sieltä saadaan suoraan laskettua näitä voiman ja
taloudellisuuteen liittyviä muuttuja, sitä kautta optimoida sitten sitä hiihtäjän tekniikkaa entistä paremmaksi ja taloudellisemmaksi. Meillä onkin tässä nyt harjoitusmateriaalia Iivo Niskasen aherruksesta, niin voitko Olli kertoa, että mitä tässä tapahtui niin kuin just analysoida tätä meininkiä juuri nimenomaan biomekaniikan tutkimustyön siinä näkökulmasta? Joo, tässä tosiaan ollaan kyseisessä klipissä viime kesältä tuolla meidän Vuokatin hiihtolaboratoriossa ja Iivo on tässä hiihtämässä ylämäkitekniikalla, eli tällä kansankielisesti tällä kuokkatekniikalla. Tämä on tosi hyvä paikka harjoitella, koska valmentaja pystyy olemaan läsnä siinä vierellä koko ajan, toisin kuin tuolla ulko-olosuhteessa, missä sitten ollaan suksilla, tarulla suksilla. Ja lisäksi tässä matolla päästään vielä semmoisiin mäkiin, mitä ei välttämättä Suomesta löydy, että kymmeniin minuutteihin voidaan yhtä mittaisesti tuolla hiihtää, mutta biomekaanisesti ja liikesuorituksellisesti, jos katsotaan, niin tässä tärkeää sen taloudellisen ja tehokkaan etenemistavan näkökulmasta on nimenomaan niiden voimien lisäksi tämä liikkeen yhdenaikaisuus tai se synkroni käsi jalkapuolella, että pystytään tuottamaan niin sanotaanko kuokassakin on huonompi ja parempi puoli, että osataan jakaa tasaisesti sitä kuormaa kehon kaikille osille ja tuotetaan se oikeassa ajoituksessa niin, että voimia ei niin sanotusti mene hukkaan ja siihen sitten tämä väitöskirjan viimeinen osaraportti tämän propulsiokomponentin näkökulmasta myös sitten antaa yhden lisätyökalun. Onpa kiinnostavaa. Mä oon menossa tämän lähetyksen jälkeen hiihtämään, niin mähän voisin tehdä kännykällä oman videon ja mä voin lähettää sen sun iloksi analysoitavaksi, että jos siitä löytyy sulle mitään tipsejä tai niin kuin neuvoja teidän työhön. No niin, ilman muuta näin. Mutta se on jännä nähdä, kun katsottiin tuota ympäristöä, kun ennen mentiin kaurapuurolla ja mietitään, Jussi veteli siellä kuulee läpi harmaan kiven, niin mietitään niinku huippu-urheilua ja tanssitaidettakin, niin kaikkea, miten niinku tavallaan se tekniikka, teknologia on tullut niinku tosi keskiöön tässä työssä. Niin miten esimerkiksi, Outi, miten sä niinku analysoitit tavallaan, kun puhutaan, siinä tanssitaiteesta tulee hirveän semmoinen ehkä mielikuvan aika semmoinen autenttinen orgaani, että miten paljon siinä on niin kuin apuna teknologiaa, kun halutaan hioa sitä huippua? No, mun on ehkä vaikea vastata tuohon, kun musta tuntuu, että jotenkin kun mä tuun itse nykytanssin puolelta, niin se ei koskaan mulle niin kuin ollut ehkä se tämmöinen fyysisen suorituskyvyn niin kuin äärirajoilla toimiminen. No ehkä opiskeluaikana. Se kuormitus saattoi ajoittain olla aika kovaakin, että ehkä niin kuin, toi on itse asiassa hyvä ja kiinnostava niin kuin, asia, mitä voisi miettiä niin kuin, ehkä just koulutuksen kannalta, että kuitenkin tehdään taidetta, mutta sitten kuitenkin se fyysinen niin kuin, kuormitus voi ajoittain olla tosi kova, että sitten ehkä se, niin kuin, sellaiset ajat saattaa just altistaa niin kuin, aika paljon loukkaantumisille, mutta että ehkä niin kuin, ammatissa sitä pystyy sillä tavalla niin kuin, ehkä enemmän säätelemään, mutta että mä luulen, että tanssissa itse asiassa olisi tilausta jonkin verrankin saada niin ehkä urheilun puolelta myös jotain semmoista niin tietämystä, jotenkin ehkä vammojen ennaltaehkäisystä tai semmoisesta, niin että niitä saataisiin integroitua, että se ei ole vaan niin taide, on se jotenkin se, mihin pyritään ja se pyhittää kaikki ikään kuin luomisen tuskaa, ai niin. Turkka hengessä jo. Tai että tavallaan, että kehojaan poikki, mutta esitys ei ole valmis, joten treenaammeko vielä ja vielä vai jätämmekö ikään kuin tämän version, että se on niin iso kysymys mun mielestä. Napataan sitten Ollille heitetään tuossa, miltä kuulostaa tuo, että hyödynnettäisiin esimerkiksi biomekaniikan ajatusta sitten tanssitaiteessa ja taiteessa ylipäätänsä. Joo, tuossa oli erittäin mielenkiintoinen lähestyminen tavallaan. Jäin pohtimaan sitä, että jos sitä tanssissa niin kuin halutaan harjoitella se suoritus loppuun asti ja valmiiksi asti, ehkä sitä kehoa ei ihan niin tarkkaan niin kuin sen sitten kuunnella tavallaan sitten näissä kestävyyslajeissa esimerkiksi, missä painitaan koko ajan sen väsymyksen kanssa, niin se on ihan keskeinen elementti siinä kuunnella sitä omaa elimistöä ja tunnistaa se, että miten pitkälle uskaltaa sitten sitä kuormitusta viedä. Kuormitus on edellytys kehittymiselle, se on ihan selvä asia, mutta että liikakuormitusta ei tietenkään saa tulla nimenomaan siksi, ettei vammoja pääse syntymään tai kuormitusperäisiä väsymystiloja, missä sitten voi palautuminen kestää todella kauan ja suorituskyky kärsii. Aika rientää hirveän nopeasti. Tästä olisi tosi kiinnostava tulla pitempäänkin, mutta haluaisin tähän lopuksi vähän kuulla vielä teillä, että minkälaisia semmoisia henkilökohtaisia tavoitteita te on, miten te kurotatte eteenpäin teidän lajienne parissa? Mitäs Outi sanoo? No, henkilökohtaisella tasolla mä kurotan eteenpäin sillä tavalla, että mä
yritän löytää tapoja, millä mä voin tehdä tätä työtä kestävästi, niin kuin sekä tavallaan henkisesti että fyysisesti että taloudellisesti. Ja se on ehkä myös sellainen niin kuin meidän alan iso, mitä tällä hetkellä niin kuin mietitään, että miten muodostaa se työ sellaiseksi, että ihmiset ei vaihda alaa. Erityisesti ehkä tämä korona vielä altistaa niin kuin esittävät taiteet. Niin kestävyys, sitä kohti työskentelen niin kuin päätoimittajan ja esiintyjän ja työryhmän vetäjänkin roolissa. Mutta totta kai niin kuin myös taiteilijana kehittyminen ja niin kuin jotenkin omien taiteellisten kysymysten syventyminen niin on semmoisia niin kuin tulevaisuuden näkymiä, toivottavia sellaisia. Hienoa. Ja Olli, mainitsit tuossa, kisakausi on kesken ja sulla on tutkimustyö jatkuu, niin millä mielin suuntaat eteenpäin tuolla maastohiihdon ja tieteen yhteisellä polulla? No joo, nimenomaan tämä on se yksi semmoinen iso tavoite, mitä pyrin edesauttamaan, kun on näitä molempia polkuja tässä tallonnut eteenpäin, että voitaisiin tuoda sieltä tutkimuksen puolelta valmennuksen käyttöön vielä uusia asioita tai työkaluja ja sitten valmennuksen puolelta tutkimukseen niitä kysymyksiä, että mitä halutaan selvittää ja tälle tielle sitten johdattaa niin kuin uusia tutkijoita kautta valmentajia. Meillä on ihan hyvä malli tässä Vuokatissa, on useita väitöskirjoja etenemässä ja ne on laji-ihmisiä lumilajeista, että tämä on semmoinen tavoite tietysti, mitä pyrin tässä edesauttamaan ja sitten valmentajana oma tavoite on pyrkiä auttamaan niitä urheilijoita saavuttamaan sen henkilökohtaisen maksiminsa, että se minun mielestä on valmentajan semmoinen iso tavoite aina. Hienoa. Hei, kiitos molemmille, että pääsitte mukaan. SKR Studio oli ilo ja onnea ja menestystä Ollille ja teidän tiiminen sinne kauden jatkamiseen ja Outille sun työssä ja hyvää kevättä. Kiitos. Näin me jatketaan matkaa yhä ylemmäksi ilmaan, taivaalle, ilmakehään. Varmaan tänäänkin on joku meistä on, tai kaikki meistä on törmännyt sanaan ilmastonmuutos tai ilmakehä. Jossain mielessä ollaan katseltu taivaalle, mitä tapahtuu, ja jos ei muuten ainakin säätä ihmetelty. Tänä aamulla ainakin siellä, missä minä asun Pornaissa, oli -20, oli aika rapsakka se keli, ja aika harvoin on viime vuosien aikana tällaisia maaliskuisia päiviä täällä etelässä vietetty. Mutta se, mitä tapahtuu tuolla ilmakehässä pitkillä aikajänteillä, vaikuttaa meidän kaikkien elämään, se vaikuttaa haarapääskyjen elämään, se vaikuttaa Finlandia-hiihdon järjestämiseen ja niin poispäin. Ja nyt lähdetään tutkailemaan seuraavaksi vähän sitä ihmisen ja ilmakehän suhdetta, mutta myös näitä vaikeita prosesseita, joiden kanssa me ollaan tekemisissä joka päivä ja miten me niitä ymmärretään. Voisiko esimerkiksi ilmastonmuutosta lähteä ymmärtämään runouden kautta? Tämä teos käsittelee isän ja lapsen suhdetta. Sitten lapsen suhdetta ystävään. Taustalla tässä koko ajan häilyy uhka, jota voi tulkita ilmastonmuutoksen aiheuttamiksi muutoksiksi luonnossa ja näiden henkilöiden elämässä. Lumi on keskeisessä roolissa tässä teoksessa. Isästä kerrotaan teoksessa sen verran, että sillä on niin kuin aika semmoinen läheinen suhde luontoon. Se elää ja asuu vaaralla ja tutkii lintuja ja perhosia ja haluaa tuntea luontoa mahdollisimman hyvin. Ja tämä lapsi elää nykyisin kaupungissa ja muistelee paljon lapsuuttaan, joka on ollut siellä vaaralla, ja lunta, lumileikkejä ja tällaista. Todella muutoksia hahmottaa vasta silloin, kun ne niinku koskettaa jotenkin oikeasti itseään. Vilkasta hiekkaa, naurua, surffilautoja, muovibuffetit, melkein ilmaista, punaiset pallot taivaalla. Sonetteja harmaalle, kukaan ei tervehdi, ei pidä katua kotinaan. Eilen satoi lunta, lohikäärme hedelmä, yhä tuntematon. Luet kirjeitä. Olet onnekas.
Kiitoksia Hanna Stormille, Turussa asuvalle runoilijalle. Suomen kulttuurirahasto on tukenut hänen teoksensa toteuttamista ja luomistyötä. Se on Kanootin säilyttämisen talven yli niminen teos Aviator 2020 julkaisu. Tuo luet kirjeet, olet onnekas, oli siitä teoksesta. Mennään eteenpäin meidän matkalla kohti ilmojen halki. Ympäristöteologian dosentti Panu Pihkala, tervetuloa. Kiitoksia. Ja avaruusfysiikan väitöskirjatutkija Antti Salminen etäyhteyden päässä Rovaniemeltä. Kuuluuko napapiiri? Kuuluu, hyvin kuuluu. Hienoa. Miltä siellä näyttää siellä napapiirillä tällä hetkellä? Mikä on pakkasmäärä ja onko lunta? No lunta on jo tosiaan, että sitä on riittänyt ja nyt on ollut pari päivää ehkä pikkusen tämmöinen rapsakampi pakkanen, eli aika vilipunen on ollut, mutta kaiken kaikkiaan nyt talvella on ollut ihan hyviä kikelejä, että mukavia lämpötiloja. Niin, tuossa vähän hehkuttelin, että me etelävetelätkin ollaan päästy nauttimaan kunnon talvesta tänä vuonna, mikä on hienoa. Mutta Antti, tuossa Hanna Storm hienosti tulkitsi yksilön ja ylisukupolvellisesti ilmastonmuutoksen suhtautumista runouden keinoin, niin lähdetään tälleen niin kuin tieteen näkökulmasta pohtimaan tätä ilmastonmuutosta, että mitkä on ne pääelementit ja vaikutukset, mitkä näkyy siinä, että miten se vaikuttaa Suomen ilmastoon, ilmaston lämpeneminen? No siis muutoksia on monenlaisia, mutta tämmöinen selkein muutos, mikä tässä Suomenkin ilmastossa on tapahtunut, on tämä lämpeneminen. Eli tämä Suomen ilmasto noudattelee tätä globaalia ilmaston lämpenemistä. Jokseenkin Suomessa tämä lämpeneminen on jopa hitusen kovempaa tai suurempaa, ja se on näille pohjoisille alueille tyypillistä. Ja tämä lämpeneminen ei ole jakautunut näin vuoden aikojen kesken tasaisesti, vaan nimenomaan nämä talvikaudet ovat lämmenneet täällä Suomessa hyvinkin voimakkaasti. Ja tämähän tietenkin vaikuttaa, talvien lämpeneminen vaikuttaa tähän lumen määrään muun muassa, että lumen määrä vähenee suuressa osassa Suomea ja, tai on vähentynyt ja tulee vähenemään todennäköisesti ja lumikausi lyhenee. Niin, tietoisena kysyin, että tämä on hirveän monitaiheinen kysymys, että miten ilmastonmuutos näkyy Suomen luonnossa tai ihmisten elämässä. Se näkyy, niin kuin sanoit, ilmastossa eläimistö heijastelee saimaan norpasta naaliin, metsäjänikseen, et cetera, et cetera. Se näkyy. Panu Pihkala, miten, kun olet katsonut tieteilijän näkökulmin, niin oletko sinä tehnyt arkisia havaintoja siitä niin kuin ilmastonmuutoksesta, jotka on niin kuin linjassa yleisten tutkimusten kanssa, vertausarvion niin läpikäyneiden tutkimusten kanssa? Kyllä, mun omalla tietysti on humanistis-yhteiskunnallinen ympäristötutkimus ja siellä yhtään taustaa teologiassa ja filosofiassa, mutta vahvasti monitieteisesti. Eli sitä, että miten nämä ympäristökriisiin ja ilmastokriisiin liittyvät asiat näyttäytyy ihmisten arjessa ja kokemusmaailmassa. Ja siinähän meillä on myös tietysti tosi monenlaisia vaikutuksia Suomessa näiden fysikaalisten vaikutusten lisäksi. Ja näihin mennään tässä osiossa vähän syvemmin kohta, mutta Antti, Kulttuurirahasto on tukenut sun väitöskirjatutkimusta, jossa tutkit avaruudesta tulevien energeettisten hiukkasten vaikutusta maan ilmakehään ja ilmastoon, niin miten sä selittäisit maallikolle, että mistä sun tutkimuksessa on pähkinänkuoressa kysymys? Joo, sehän tietenkin, kun avaruus tulee kuvioin mukaan, niin voi kuulostaa monimutkaiselta, mutta nämä mainitsemasi energeettiset hiukkaset ovat tuolta maan lähiavaruudesta tulevia elektroneita. Niitä putoilee tänne maan ilmakehään jatkuvasti, välillä enemmän ja välillä vähemmän. Ja tämä on jännä ilmiö siinä mielessä, että tähän vaikuttaa tämä aurinkokunnassa puhaltava aurinkotuuli, eli tämmöinen auringon aines, joka virtaa ulos auringosta. Ja nämä elektronit, jotka tuolta lähiavaruudesta saapuvat tänne ilmakehään, niin ne tosiaan vaikuttavat pääosin tuolla ilmakehän korkeissa osissa suhteellisen rajatuilla alueilla suoraan. Mutta nyt viime aikoina on havaittu, että tämä vaikutus näyttäisi myös ulottuvan tai etenevän ilmakehässä myös tänne matalemmille korkeuksille, jopa maan pinnalle asti. Ja tämä tapahtuu nimenomaan täällä pohjoisella pallonpuoliskolla ja talvikausina, mikä on hyvinkin mielenkiintoista. Ja näin ollen tämä energeettisten hiukkasten vaikutus näkyy myös Suomen säässä tietyssä mielessä.
Ja tässä väitöskirjatutkimuksessa tosiaan, jota Suomen kulttuurirahasto on tukenut, mistä olen hyvin kiitollinen, olisi tarkoitus selvittää, että miten tämä energeettisten hiukkasten vaikutus etenee tuolta ilmakehän korkeimmista osista tänne maan pinnalle asti ja miten ilmakehän oma sisäinen vaihtelu vaikuttaa tähän vaikutuksen voimakkuuteen. Niin kuin sanoit tuossa, että kun puhutaan ilmaston lämpenemisestä tai ilmaston lämmittämisestä tarkalleen, kun puhutaan ihmiskunnan vaikuttamisesta, niin ilmasto on niin siis tosiaan keskimäärin semmoinen sääntö on ollut, että jos on lämmennyt esiteollisesta vaiheesta noin maapallolla noin 1 asteen, niin se on sitten täällä pohjoisella pallonpuoliskolla voi olla jo ylikin 2 astetta. Korjaa, jos on väärässä, niin siinä mielessä erityisen tärkeää, että tutkittaisiin näitä pohjoisen pallonpuoliskon muutoksia. Ja ilmeisesti kun kuuntelee näin maallikkona, niin tulee semmoinen tunne, että on niin paljon, jota me ei tiedetä tämän asian ympärillä, kun puhutaan näinkin abstraktista ja monimutkaisesta käsitteestä kuin ilmastonmuutos. Tietyllä lailla tämä avaruuden vaikutus, niin se on aika vähäisellä huomiolla ollut. Että se on pikkuhiljaa alkanut keräämään tuota huomiota ja yleisessä mittakaavassa, jos puhutaan tästä ilmastonmuutoksesta, tästä varsinaisesta ilmaston lämpenemisestä, niin se on hyvin monitahoinen asia ja siihen liittyy näitä erilaisia vaihteluita. Eri alueilla on lämpeneminen eri suurusta ja se aiheuttaa erilaisia vaikutuksia, joten se on hyvin monitahoinen asia. Me pyysimme teitä katsojat lähettämään ennakkokysymyksiä. Kiitos niistä ja tähän väliin voitaisiin ottaa ensimmäinen. Mä käännän katseeni Panuun. Onko kaikki ilmastonmuutoksen vaikutukset meille negatiivisia? Tämä tietysti riippuu varmasti siitä, keneltä kysyy, ja jos näin henkilökohtaisesti ja tutkijana vastaan, niin eihän se ilmastokriisi mikään mukava juttu ole. Että kyllä tämä etupäässä negatiivisia vaikutuksia aiheuttaa, mutta voi siellä olla positiivistakin seassa. Esimerkiksi se, että tämä todella haastaa meidät miettimään, että mikä elämässä on tärkeintä. Eli kyllähän tässä näkyy myös semmoista lisääntynyttä elämän merkityksellisyyden kokemusta monissa ihmisissä, jotka on tehnyt erilaisia valintoja. Mitä Antti sanoisit, tuo mielenkiintoinen pointti Panulta tuon elämän merkityksen pohtiminen, niin miten niin avaruustieteilijän näkökulmasta, niin, ja kun katsotaan näitä ilmastotieteellisiä kehityskulkuja, niin mitä vastaisit tähän kysymykseen? No se tietenkin on vaikea määritellä, että mikä on positiivinen vaikutus, että erilaisia vaikutuksia tietenkin tulee ja se tietenkin riippuu näkökulmasta, että onko se positiivinen vai negatiivinen. Itse on vaikea arvioida, että mikä olisi positiivinen muutos muun muassa täältä ilmakehän kannalta tässä nykyisessä ilmastonmuutoksessa. Niin on seurannut sitten esimerkiksi vaikka sitä, että jos kasvukausi pitenee, mutta näyttää siltä, että sen rinnalle tulee sitten tämän näennäisesti positiivisen vaikutuksen rinnalle tulee sitten lisää vaan negatiivisia lähtien myrskyistä ja arvaamattomuudesta ja säiden vaihtelusta, jotka sitten saattaa kumota tämän ehkä lyhytkatseisesti katsottuna positiiviselta vaikuttavan muutoksen. Joo, kyllä tässä ilmastokriisin suhteen esiintyi tällaista psykologista mekanismia kuin etujen etsiminen, benefit finding englanniksi. Ja tätähän Suomessa oli esimerkiksi 2000-luvun alussa vielä vahvemmin tämmöistä toiveajattelua, että ehkä meillä sitten viiniä kasvatellaan enemmän, mutta sitten just tämä epävakaus niin on kyllä vahvasti nakertanut tätä. Mutta miten te olette siis, me puhutaan paljon ilmastonmuutoksen vaikutuksista mediassa, turuilla ja toreilla ja kahvilla ja se on kaikkialla, siitä puhutaan, niin miten te olette henkilökohtaisesti niin kuin käsitellyt tätä ilmiötä? Mites Panu sanoo? Hyvin pitkä prosessihan se on ja näissä tutkimukseen liittyvissä jutuissa niin on myös tuonut esiin sen havainnon, että tämähän on nykyihmiselle tavallaan kehityshaaste tai tämmöinen elämänkaarellinen kysymys. Lapsille ja nuorille se tulee jo osana sitten kasvua lapsena ja nuorena ja aikuisille sitten eri vaiheessa. Itselleni esimerkiksi 79 syntyneenä, niin ei tämä ollut vielä teini-iässä mikään akuutti kysymys, vaikka se oli tiedossa kyllä mediassa. Eli mulla se on ajattunut taas sitten 20-vuotiaasta eteenpäin ja siinä sitten ollut oma pitkä prosessinsa näiden erilaisten aiheeseen liittyvien tunteiden kohtaamisessa. Ja sä oot, Panu, tutkinut väitöskirjan jälkeisessä tutkimuksessa niin kuin ympäristöahdistusta, ja tämä on ihan uraauurtava tutkimus ilmastonmuutoksen ympärillä. Ja
niin kuin tiedetään, moni kokee ahdistuneisuutta, epävarmuutta, voimattomuutta, niin vaikka tähän sanaan törmää usein, niin se on itselleen ainakin hyvin semmoinen hähmyinen, niin voitko sä vähän hahmottaa tutkimuksessa kautta, että mitä löydöksiä sä oot tehnyt tästä? Joo, ahdistussana itsessäänkin on jo aika monitulkintainen. Mm. Ja sitten meillä on suomeksi ahdistuneisuus, mikä löytyy sieltä mielenterveyden häiriöluokituksesta. Ja tämä on yksi, kun tulee humanistis-yhteiskunnallisesta tutkimusotteesta, niin huomioon kiinnittäminen siihen, että mitä ihmiset näillä käsitteillä tarkoittaa ja miten ihmiset ne ymmärtää. Ja näähän ei suinkaan aina mene yhteen. Tässä Kulttuurirahaston rahoittamalla tutkimuskaudella niin mä olen paljon just pureutunut siihen, että miten eri tieteen aloilla lähestytään laveasti määriteltynä ahdistusta ja ympäristökriisiä, jolloin sieltä tulee esiin se, että yhtäältä on tämmöisiä lamauttavia ahdistuksen muotoja ja se on ongelma, mutta toisaalta sitten tunteena ahdistushan herää vastauksena ongelmalliseksi koettuun epävarmuuteen. Ja tämähän on taas semmoinen tosi positiivinen asia. Vähän niin kuin pelko terveellä tavalla tapahtuessaan, niin se viestii meille, että hei, tässä tilanteessa on jotakin, mihin pitäisi reagoida. Eli sen takia niin näin lavea ilmiö kuin ympäristöahdistus, niin ei voi oikein sanoa, että se olisi pelkästään hyvä tai pelkästään paha, vaan kaikki riippuu aina sitä, että miten se sitten ilmentyy. Niin siellä ahdistuneisuudessa on ehkä vaara se, että sitten lamaantuu eikä tee, ja on nimenomaan ihan jopa mielen terveyden ongelmisen juttu, ja sitten se ahdistus voi olla se katalyytti toimimaan, se motivaattori. Justiinsa näin, että tämmöinen käytännöllinen ahdistus, englanniksi practical anxiety, on semmoinen, mitä just tässä Kulttuurirahaston rahoituskaudella puin. Ja tuossa englanninkielisessä artikkelissa, missä sitä sitten erittelen, niin se on mukavasti maailmallakin herättänyt kiinnostusta. Että tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen aihe, että tässä voi myös osittain Suomi monitieteisesti niin olla tämmöistä osaamisvientiäkin harjoittamassa maailmalla. Joo, koska sun työtä seuranneena, niin se on ollut se juuri, että ulkomailta asti on oltu niin kuin kiinnostuneita ja sua on pyydetty puhumaan, mutta että tuo myös viestii siitä, että sä oot osunut tieteen kautta johonkin osa-alueeseen, jota jostain syystä on tavallaan, ei ole vaan huomioitu riittävästi, eikä annettu sille tutkimusresursseja. Tämä on ihan totta, ja Suomessahan on joitain henkilöitä, jotka on aikaisemminkin tätä nostanut esiin, esimerkiksi Pasi Toiviainen tai sitten Johannes Lehtonen, ja sitten ei lähtenyt isompaa keskustelua silloin. Ja tämä on kanssa yksi tätä monitieteellistä psykososiaalista tutkimusta, että miksi se ei lähtenyt aikaisemmin, koska nykyään vaikkapa jos kysyy nuorilta, niin he pitää ihan ilmeisenä sitä, että monenlaisia vaikeita fiiliksiä herää ympäristökriisistä. Mutta pitkään meillä ei tutkittu sitä lainkaan, ja varmasti se johtuu siitä, että nämä on niin vaikeita juttuja, että kyllähän mieluusti pidettäisiin ne vähän kauempana, jos vaan voitaisiin. Mutta nyt on saavuttu pisteeseen, että sitä ei oikein voi, ja on hyvä, että näihin vihdoinkin tartutaan. Ja monitieteinen tutkimus tässä on aika olennaista, mutta sillä ei aina myöskään löydy rahoittajatahoja. Et sen takia tässä kyllä Kulttuurirahastoakin arvostan, että monitieteellisyyttä on lähdetty tukemaan. Niin, totta. Eli mitä olen itse ymmärtänyt, että se ei ole just, että pitää olla selkeitä ja tuo monitieteellisyys voi olla semmoinen luotaatyötä, vai onko näin, että se vaatii jopa niin kuin rahoittajalta semmoista rohkeutta nähdä, että tässä mennään nyt niin kuin aika pitkällä linjalla? Se on ihan totta, ja tämmöisissä laajoissa strategialinjauksissa sitä on arvostettu jo pitkään, mutta sitten usein saattaa käydä niin, että sitten kun tehdään rahoitushakemuksia, ne menee kuitenkin jonkun alan asiantuntijoille. Ja sitten helposti käy niin, että jos on vaikka, sanotaan vaikka psykologia ja sosiologia välimaastossa, psykologia arvioi ja ajattelee, että tässä nyt ei oikein tarpeeksi psykologiaa ja sosiologia arvioi, että tässä ei oikein tarpeeksi sosiologiaa, niin helposti tippuu siihen väliin. Ja tämä on tietenkin sen takia tärkeä kaikkien kannalta, että mitä tietoa tuotetaan yhteiskunnassa, miten me ymmärretään näitä abstrakteja, monimutkaisia ahdistusta, ahdistuneisuutta herättäviä ilmiöitä. Onneksi teet tätä työtä ja me jatketaan tästä kohta, mutta mennään vähän tutustumaan ilmastonmuutosvoimahankkeeseen. Nimittäin siinä ei olla ainakaan menty ahdistuneisuuden puoleen, vaan ryhty tuumasta toimeen. Käydään vähän katsomassa, että mistä tässä hankkeessa on kysymys. Ilmastonmuutosvoima on hanke, jonka aikana jaetaan 150 000 euroa nuorten ilmastoteoille. Kuka tahansa alle 25-vuotias voi hakea 50-5000 euroa ihan oman näköiselleen ilmastoprojektille. Projektien pitää täyttää yksi näistä kolmesta kriteeristä. Niiden pitää joko vähentää kasvihuonekaasupäästöjä, niiden pitää olla jollain tavalla ilmastonmuutokseen sopeutumiseen liittyviä tai sitten lisätä ilmastotietoisuutta. Meillä on tosi monenlaisia projekteja. Osa järjestää tapahtumia, osa työpajoja,
Monet on tehnyt tämmöisiä hyönteispeltoja, jotka tukee pölyttäjiä. Sitten on ollut esimerkiksi purjehduksia, on ollut tämmöistä niin kuin ekomatkailua ja ekomatkavinkkien jakamista, hyönteispesien tekemistä, hyönteishotelleja, tosi monenlaista. Hakemuksesta paistoi tosi vahvasti läpi se, kuinka ahdistuneita nuoret on tästä tilanteesta. Tosiasia on se, että tällä hetkellä ei tehdä tarpeeksi ilmastonmuutoksen eteen. Ja nuoret on turhautuneita, koska he ei ole itse siellä, missä he pystyisivät tekemään niitä päätöksiä. Todella kiinnostava projekti ja tervetuloa Tiia Hartikainen ja Emilia Vartiainen studioon. Te olette osa ilmastonmuutosvoimahanketta. Kiitos, että tulitte tänne. Ja nyt täytyy sanoa tähän väliin, otetaan pieni, koska Panuhan on mukana meillä keskustelussa vielä, aivan kuten Anttikin. Mutta koska elämme korona-aikoja, me emme voi olla kaikki täällä samassa studiossa, joten moi Panu, taidat olla siellä toisessa päädyssä meidän studiohuonetta. Tervehdys, täällä ollaan turvallisissa olosuhteissa. Kyllä, joten katsojen tiedoksi, meidän piti siirtää Panu toisen huoneeseen, koska me tehdään tätä lähetystä tiukimpien koronarajoitusten mukaan, tietenkin terveys edellä, niin Panu on tuolla nyt turvallisten jykevien hirsien toisella puolella, Antti on edelleen napapiirillä. Rovaniemeltä osallistui keskusteluun, mutta lähdetään siis, voitteko te vähän kertoa, mistä teidän hankkeessa on kysymys, mitä te olette tehneet, aloittaako Tiia? Joo, kyllä. Eli me oltiin viime vuonna molemmat vaihto-opiskelijoina Ranskassa ja sitten koronan myötä myös jouduttiin tulemaan tänne Suomeen ja silloin tosiaan tämä hanke alkoi ja Emilia sitten ehdotti minulle, että lähdettäisiin suunnittelemaan jotakin keinoa vaikuttaa ilmastonmuutokseen ja sen hillintään ja lisätä ilmastotietoisuutta ja me päädyttiin sitten suunnittelemaan ilmastovaikuttaminen.fi-nettisivut, joiden sitten suunnittelusta tosiaan Emilia vastasi. Kerrotko vähän, mikä nettisivu on kyseessä? Joo, eli ilmastovaikuttaminen.fi. Ja me ollaan sinne koottu yksilö- sekä yhteiskuntatason niin kuin tällaisia mahdollisuuksia vaikuttaa. Ollaan erityisesti pietty nuoret mielessä ja siellä on esimerkiksi liikkeitä ja organisaatioita yhdessä paikkaa. Ja sitten on tällaista niin kuin enemmän arjessa vaikuttamista ja sitten tieto-osioa. Ja tarkoitus on, että ne on silleen pysyy kehittyvinä. Mut mennään siihen taustaan, että mikä oli se, kun tuossa kuunneltiin Panun hienoja näkemyksiä tämän asian tiimolta, niin voitteko te analysoida sitä omaa niin kuin tunnetilaa ja prosessia, että miten te lähditte, minkä takia te lähditte edistämään tätä hanketta? No, minä luulen, että itse on jotenkin kaivannut semmoista oikeaa tai semmoista itselle sopivaa tapaa vaikuttaa ja nimenomaan ehkä se on syntynyt semmoisesta turhautuneisuudesta tästä maailmantilasta ja siitä, että ehkä toimia ei ole tehty tarpeeksi tai tietoa ei ole ollut tarpeeksi saatavilla, niin se sitten kannusti siihen toimintaan mukaan. Mutta sitten samaan aikaan jotenkin ehkä semmoinen nimenomaan se ilmastotoivo, mikä siellä on ollut, niin on sitten saanut myös sitten nimenomaan toimimaan ja sitten nimenomaan vaikuttaa siihen, että muutkin löytäisi sen tiedon helpommin, että kuinka vaikuttaa siihen ilmastonmuutokseen. Joo, kyllä, että tosi samoja ajatuksia ja tuntemuksia, että semmoinen turhautuneisuus siihen, että ei tapahdu tarpeeksi ja että mitä itse voisi tehdä ja toisaalta hyödyntää omia niin kuin, yhteiskuntatieteiden niin kuin opintoja siinä samassa ja tahto niin kuin tehdä muutosta, että eikä jäädä sinne ahdistukseen. Panu, miltä kuulostaa Tiian ja Emilian hanke ja tapa motivaatio toimia niin kuin tavallaan niin sanotusti ahdistuksen pohjalta, turhautuneisuuden pohjalta? Kuulostaa erittäin hyvältä monella tavalla. Yhtäältä tapahtuu hyviä asioita konkreettisesti ja toisaaltahan tämä lisää toimintakykyä myöskin, kuten tässä kuultiin todistusta siitä. Eli siinä on esimerkki prosessista, jossa turhautuminen ja jonkinlainen uhan kokemus johtaa sitten siihen, että käytännössä aletaan tehdä asioita. Kulttuurirahaston kannatusyhdistys käyttää siis vuosittain 150-200 000 euroa jäsenaloitteen kautta tulleen hankkeen rahoittamiseen ja ilmastonmuutosteeman lisäksi on rahoitettu muun muassa nuorten kesätyöpaikkoja kulttuurialalla sekä maahanmuuttajien kantasuomalaisten myönteisiä kohtaamisia kulttuurin parissa. Ja me esitettiin teille ennakkokysymys muutaman vaihtoehdon teemoista, jota seuraavaksi voisi rahoittaa ja te vastasitte seuraavasti. 34% mediakasvatusta valetiedon tai verkossa tapahtuvan manipulaation tunnistamiseksi. 22% koki, että ympäristötaidetta yhteisölle, yhteisötaiteen projekteja koko maahan, ohjeita kylä- ja kaupunkiyhteisölle. 20% etäopetuksia esimerkiksi museoissa eri puolilla maata.
17% turvallisesti ruudun takaa, kulttuurisisältöjä kuten konsertteja striimattuna esim. Ikäihmisille palvelutaloihin ja sitten jotain muuta, mitä, niin oli 7%. Kiinnostavaa siinä näkyy niin kuin koronan vaikutukset ja miten ne on myllertänyt meidän ihmisten yhteisöeloja ja yhteiskuntaa yleisesti ottaen. Kiitos kaikille näkemyksistä. Antti, tieteen tekijänä, niin miten sä oot niin kun suhtautunut, kun puhutaan tästä esimerkiksi ympäristöahdistuksesta liittyen ilmastonmuutokseen, ja kun aina sanotaan, että tieto lisää tuskaa, niin onko tämä tapahtunut sinun kohdallasi? No siis joo, no, tuska on varmaan lisääntynyt, että ehkä tuska on liian voimakas sana, huoli ehkä on parempi sana, mutta onhan se selvää, että tämmöinen oikea tieto ja mahdollisimman paljon, mahdollisimman laajalle ihmisille, populaatiolle, niin on hyvä asia. Ja se, se on minusta positiivinen asia tietenkin, että annetaan tietoa. Jos se vaikka se lisääkin tuskaa, niin se on tärkeä asia. Miten te olette niin kuin nyt... Voidaanko arvioida vähän niin kuin vaikutuksia, minkälaista palautetta te olette saaneet hankkeelle niin kuin esimerkiksi sosiaalisen median kautta tai ihan kasvokkain? Joo, no mun mielestä me ollaan saatu tosi positiivista palautetta sekä niin kuin sieltä, ketkä on meidän itse. Meillä on se yhdessä myös niin kuin Instagram-tili, niin kuin tämän ilmastovaikuttaminen.fi nettisivun lisäksi. Ja sen lisäksi niin on tullut myös tällaisilta kasvatusalan ammattilaisilta, että hekin ovat niin kuin löytäneet sinne ja tavallaan pystyvät hyödyntämään. Että me ollaan saatu tosi positiivista palautetta ainakin tähän mennessä. Joo, samaa mieltä kyllä, että nimenomaan sieltä nimenomaan seuraajien puolelta on tullut paljon niin kuin positiivista palautetta ja ehkä toiveitakin, mitä muuta voitaisiin vielä käsitellä siellä meidän Instagram-sometilillä. Ja sitten todella paljon niin kuin lähipiiriltä tai niin kuin semmoisilta tutuilta tullut, että hienoa, että olette lähtenyt tekemään tällaista. Panu mainitsikin tuossa aikaisemmin siitä, että riippuu keltä kysytään, että miten ylipäätänsä tarkoitetaan ilmastonmuutoksia tai miten niihin arvotetaan niitä vaikutuksia, niin Panu, voitko vähän täsmentää sitä, kun katsotaan ylisukupolvellisesti eri sukupolvia, että miten, ootko havainnut tutkimuksessa, että siinä on selkeitä eroja, että miten eri aikakaudella kasvaneet eläneet ihmiset kokevat vaikka ilmastonmuutoksen ja sitä kautta tämän mahdollisen ympäristöahdistuksen siitä? Kyllä, sekä suomalaisessa että kansainvälisessä tutkimuksessa on havaittu, että nuoremmat ikäluokat enemmän tuo esiin huolta ja muita vahvoja tunteita tähän liittyen. Ja me tiedetään Suomessa vaikka nuorisobarometreista ja muista, että se huoli on korkealla tasolla. Asia ei kuitenkaan ole ihan yksinkertainen, koska on myös niin, että ympäristöahdistuksen ja ilmastoahdistuksen kaltaiset sanat muodostuu osittain myös identiteettien välisiksi neuvottelusanoiksi. Ja esimerkiksi Suomessa niin on esimerkkejä siitä, että vaikkapa eläkeläinen, joka kokee ilmastoahdistusta, niin voi taas samalla kokea kynnystä sanoittaa hänen kokemuksiaan tällä termillä. Ja tämä on yksi syy, minkä takia tarvitaan monenlaista tutkimusta, myöskin sitten syvempiä haastattelututkimuksia. Kyselyt kertoo tärkeitä tietoa, mutta niissä ei selviä kaikkea. Niin loppujen lopuksi mietitään, niin no, meidän ilmastonmuutoskin on aika lyhyt ilmiö, tai saatika puhutaan meidän ihmiskunnan niin kuin heräämisestä siihen, niin miten te olette kokenut, kun te olette tehnyt tätä työtä ja tavannut erilaisia ihmisiä, niin oletteko te nähnyt, että siinä on hajontaa, että miten ihmiset suhtautuu ja, tai ylipäätänsä niin kuin arvottaa tätä asiaa? No kyllä minä ehdottomasti sanoisin, että kyllä, niin kuin, kyllä siinä näkyy niitä eroja, mutta kyllä näkisin myös, että löytyy niitä yhdistäviä tekijöitä. Että mekin tehtiin tämän meidän niin kuin projektin myötä niin kampanja Climate Movein ja sitten aktivistimummojen kanssa, niin siitä taas sitten yhdistyi semmoinen ylisukupolvisuus ja siinä löytyi sitä niin kuin monen eri ikäpolven sitä samaa sanoittamista siitä, että minkä takia tätä tehdään, että yhteinen huolihan tässä on siellä taustalla, mutta samaan aikaan kyllä näkisin, että kyllä se vaihtelee, että miten sitä niin kuin ahdistusta kuvataan, saati onko sitä tai kokeeko sitä ahdistusta tästä, että vähätelläänkö sitä kriisiä. Joo, kyllä tosi samoilla linjoilla, mitä Tiia sanoi, että kyllä se ehkä nuoret ovat olleet tähän mennessä niin kuin myös kova äänisempiä tavallaan tätä tuomaan esille, ja toki se niin kuin koskettaa nuorta sukupolvea silleen pitkällä aikavälillä enemmän, niin se on ihan ymmärrettävä. Ja varmaan niin kuin tässä on huomattu, mitä
Panun tutkimus on osoittanut, ja kun se syventyy, että ei riitä, että tuodaan niitä faktoja, vaan että ihminen ei toimi, että sille lyödään faktat ja aha, asia selvä, tehdään näin vaan, ja me eletään erilaisissa todellisuuksissa. Mutta nyt mä esitän teille arvon paneelin edustajat, kuule nyt vaikean kysymyksen tähän loppuun, mutta miten te niin kuin kannustaisitte meitä suomalaisia yksilöinä yhdessä niin kuin tarttumaan tuumasta toimeen? Mä heittäisin ensimmäisenä pallon sinne napapiirille Antille, minkälaisia ehdotuksia sulla on? Tämä on vaikea kysymys, mutta laitetaan ihan yksilöllisiä ajatuksia tähän pöytään nyt. No siis kannattaa toimia, että tietoa on saatavilla aika hyvin, että hankkii tietoa, miten voi edesauttaa tai tietyllä lailla parantaa tilannetta. Ja kumminkin kannattaa aina miettiä se, että vaikka mietitään, että yksi ihminen ei voi kaikkea muuttaa tai ei ole koko ratkaisu tähän ongelmaan, niin tietyllä lailla se on semmoinen lumipaloefekti, että mitä useampi rupeaa toimimaan, niin sitä enemmän siihen kiinnittää huomiota ja sitä helpompi muiden on osallistua siihen. Niin se on niin kuin tämä toimiminen ja tiedon hankkiminen niin on hyvin olennaista tässä. Mitä sanoo Panu siellä hirsien takana? Tästä on helppo jatkaa, mitä Antti sanoi toiminnan suhteen, niin aika tärkeänä pidän sitä, että niitä on tosi monenlaisia niitä toimintamahdollisuuksia. Eli joskus saattaa olla sellaisia oletuksia, että täytyisi olla tietty toimimisen malli, mutta onneksi on todella monia eri juttuja, mitä voi tehdä edistääkseen hyvää. Ja siinä mielessä hyvin erilaisille ihmisille on tilaa. Omien tutkimusteemojen näkökulmasta mä tietysti liputaan sen tärkeyttä, että yritettäisiin jaksaa myös kohdata niitä erilaisia tunteita, oli ne sitten innostusta tai lannistusta, että tunteiden käsittelyn kautta voi vapautua myös voimavaroja. Ilmastovaikuttaminen.fi on vasta aluillaan, niin mitä te sanotte, minkälaisia vinkkejä antaisitte nyt meille kanssa ihmisille? No lähtisin tosi samoista linjoista, mitä jo tuolla niin kuin seinien toisella puolella jo sanottiin, että mutta nimenomaan niitä vaihtoehtoja toimia on niin älyttömän paljon ja sitten ehkä jollain tavalla vielä tutustua siihen ilmastonmuutokseen, että miten se vaikuttaa, koska minä luulen, että jokainen löytää sieltä sen motivaattorin sieltä taustalta, että mikä se sitten on, että onko se semmoista paikallisempaa vai globaalia näkökulmaa vai mistä se huoli siitä tulee, niin minä uskon, että sieltä kyllä löytyy sitten se oikea tapa, että niin kuin, tai semmoinen itselleen sopiva tapa vaikuttaa. Kyllä, joo, tässä on kyllä aika hyvin pohjustettua tätä, mutta ehkä voisi lisätä just vielä sen, että toimisen paikkoja on tosi monta, että niitä olisi siellä taloudessa, kulttuurissa, niin kuin taiteessa, ihan jotenkin kaikkialla, ja että siihen voi laittaa omaa aikaa, tai sitten jos on rahaa, niin sitä toki pystyy käyttämään, tai sitten just niin kuin vaikuttaa lähipiirissä tai niin kuin tehdä isommin, että meillä on monenlaisia erilaisia voimavaroja, mitä pystyy sitten hyödyntämään. Kyllä, niin kuin te neljä ilmennätte hienosti, että siellä niin kuin tutkitaan ihan avaruuteen asti ja yritetään ymmärtää maailmaa sitä kautta ja psykologisesti ja poikkitieteellisesti ja toiminnan kautta ja kohtaamaan ihmisiä, niin kuin sanottu, että tämähän on vasta niin aluillaan tämä meidän niin kuin suhde tähän muuttuvaan maailmaan. Hei, kiitoksia teille. Tosi hienot pääsitte tulemaan. Valitettavasti aika etenee, meidän pitää lähteä eteenpäin kohti avaruutta syvemmälle. Kiitos, että tulitte. Kiitoksia Panulle ja Antille sinne Rovaniemelle. Ja tässä kun Emilia mainitsi taiteen merkityksen, niin mennään seuraavaksi tarkastelemaan ihmisistä taiteen silmin. Nimittäin kuvataiteilija Perttu Saksa on sanonut, että taide ei ole journalismia, mutta se voi auttaa meitä näkemään ihmisyyden ja maailman uusin silmin. Mun mielestä yksi kuvataiteen keskeisiä ominaisuuksia on se, että se tuo näkyväksi, tuo meille ajattelun mahdollisuuksia aiheisiin, mitä ei pysty kielellisesti käymään läpi. Taide toimii erilaisista lähtökohdista kuin vaikkapa journalismi, kuin tiede ja tieto. Taide toimii niin paljon lähempänä tunnepohjaa, jolloin me ollaan ehkä avoimempia, alastomampia käsittelemään hankaliakin asioita, jotka on liian lähellä meitä. Täällä on tosi rauhoittavaa olla. Rauhallista, ei kuulu ääniä.
kuuluu vaan, kun vesi tippuu kallelta ja tulee kevät. Itse yritän ymmärtää osaani maailmassa ja suhteuttaa mun olemista siihen, mikä ympäristön tulevaisuus on. Ja jollain tavalla käsitellä sitä kriisiä sillä tavalla, että kokisin ihmisenä hyvän elämän, mielekkään elämän. Ja ehkä se mielekkään elämän kokeminen on kanssa osa ilmastokriisiä sillä tavalla, että määrittää sitä uusiksi. Että se mielekäs elämä ei välttämättä tarkoita sitä, mihin me on totuttu. Että esimerkiksi mielekäs elämä saattaa olla sellaista elämää, että sä et kuluta niin paljon kuin mihin sä olet tottunut ja mihin meidän yhteiskunta on suuntautunut. Mä ajattelen jopa lohdullisena puolena sitä, että me ollaan osa aika pientä ajallista ketjua, koko ihmiskunta, osana planeetan ajallista jatkumoa, ja me jätetään tänne jonkinlainen jälki. Omalla taiteellani mä toivon, että mä saisin ihmiset tietoiseksi niiden omasta paikasta maailmassa ja omasta osasta, osana ympäristöä, osana ympäristöön vaikuttavana tekijänä. Tervetuloa SKR-studion kolmanteen ja viimeiseen osaan. Vauhtia riittää ja me ollaan menty koko ajan ylemmäs ja ylemmäs kohti mystisempiä ja tuntemattomempia ilmakehän tasoja ja sinne pidemmälle. Viimeisessä osassa on vieraana meillä on Oulusta kasvatustieteilijä Jutta Karhu. Hyvää iltaa. Iltaa, terve, terve. Missäs päin Oulua, ootkona Oulusta, niin oot tällä hetkellä? Kyllä, täällä Oulun yliopistolla ollaan ja hyvinkin autioituneessa yliopistossa, kun täällä vietetään hiihtolomaviikkoa ja tietysti nyt nämä rajoituksetkin vaikuttaa tähän asiaan, niin hyvin turvallisesti täällä ollaan. Ei ole kovinkaan monta henkeä varmaan koko yliopistolla paikalla tällä hetkellä. Varmaan jännä tunne, kun olet isossa suuressa rakennussa tieteen keskuksessa ja sitten ihmisiä ei ole missään ympärillä. No kyllä, kieltämättä on kyllä vähän erikoinen, että tottunut, että satoja ihmisiähän täällä virtaa, tai aiemmin virtasi normi arkipäivänä, mutta nyt täällä on hyvinkin rauhallista. Hienoa, että olet kanssamme mukana täällä, ja sitten studiossa on uskontotieteelle ufologi Jaakko Närvä, tervetuloa. Kiitos. Otetaan ihan alkuun, me kysyttiin teiltä, hyvät katsojat, että voiko tieteen avulla selittää kaiken? Katsotaan, mitä te vastasitte. 42% sanoi, mielestäni ei. On paljon asioita, joihin tieteellinen selitys ei riitä. 22% sanoi, kyllä voi. 19% sanoi, melko pitkälle ja uskonnon avulla voi täydentää loput. 17% sanoi, en osaa sanoa. Mitäs ajatukseen herätti tämä vastauspaletti? No, se on niin kuin hieno juttu, että näin ensimmäiseksi tulee tämmöinen helppo kysymys, että, että vaikka tieteellä selittää kaiken. Siis mutta ennen kaikkea, jos tulkitaan niin kuin vastauksia, niin miten ihmiset suhtautuvat tuohon kysymykseen? No, on ehkä aika tyypillisiä ajatuksia, että tiede nähdään niin kuin tärkeänä näkökulmana. Mutta usein just ajatellaan, että se ei niinku pysty kaikkia inhimillisiä elämänalueita esimerkiksi selittämään. Sen takia tuo uskontokin varmaan siellä tulee. Ja niinhän se on, että ei tiede pystykään selittämään kaikkea, jos sitä ajatellaan tämmöisenä ulkoisena analyyttisena näkökulmana. Esimerkiksi tunne tai elämys on semmoinen asia, että ei sitä pysty niin kuin kokonaan tällä tavoin selittämään, vaan tietääkseen, että mitä elämys todella tai niin kuin syvemmin on, niin se vaatii siitä elämyksestä elämyksen. Että
jos meillä on todella niin kuin tämmöinen edistynyt tekoäly tai robotti, jolla on kaikki sensorit ja se pystyy mallintamaan maailmaa kolmiulotteisesti ja tutkimaan niin kuin korvaa ja korvan fysiologiaa ja sitä, että mitä tarkoittaa kuuleminen, että se musiikin kuuleminen, niin se pystyy tekemään siitä hienon neurologisen ja äänialtoja tarkastelevan niin kuin teorian. Ulkoisen ja analyyttisen, jolla se pystyy sitten ennustamaan ja mallintamaan sitä musiikkia. Mutta sitten jos sulla on taikasauva ja sä herätät sen robotin eloon ja se herää kuulemaan ja kuuntelutat sillä musiikkia, se ehkä sanoisi näin, että no joo, että vaikka tämä mun teoria on niin kuin tosi hyvä ja ihan oikea tieteellinen pätevä teoria, mutta se ei ehkä kuitenkaan niin kuin syvemmältä tai todella kerro, että mitä siinä musiikkielämyksessä tapahtuu ja mitä siinä, millainen se todella on. Ja elämykset jää niin kuin tällä tavalla sen tieteellisen menetelmän ulkopuolelle, että se on sitten taide enemmänkin ja runous ja tämmöistä, kun tekee tutkielmaa niin kuin siitä. Perttu Saksa tuossa toi hienosti esille. Niin, joo. Mut miten niin kuin tämmöisiin, kun puhutaan niin kuin uskomuksista, ihmisten asenteista, niin miten siihen vaikuttaa valtavat globaalit voimat, muutosvoimat, niin kuin ilmastonmuutos tai nyt koronapandemia? Mitä sanot, Jutta? No joo, tosiaan ajatellaan ihmisen uskomuksia, niin ihmisethän uskoo kaiken aikaa johonkin, ja se on semmoista ihmisen peruspsykologista arkipäiväistä toimintaa, että jotta me pystytään toimimaan, niin me vähän niin kuin ennustetaan koko ajan, että mitä meille seuraavaksi tulee tapahtumaan ja mitä mun kannattaa tehdä, kun näin todennäköisesti tulee tapahtumaan. Ja koko ajan pyritään ennustamaan ja jonkinlaisia uskomuksia siihen aina liittyy, että mitä uskotaan, että seuraavaksi tapahtuu. Ja kun on nyt tämmöisiä, nyt ehkä voi sanoa, että tässä oli puhe ilmastonmuutoksesta ja nyt kun on koronapandemia, niin on tietysti aika isoja tämmöisiä uhkakuvia, mikä aiheuttaa tietysti epävarmuutta ja voi ehkä kyseenalaistaa sitä meidän semmoista perususkomusta, että ollaanko tässä turvassa ja ollaanko me suojassa. Ja ainakin itse kun psykologian alalla teen tutkimusta, niin tämä tämmöinen suojassa ja turvassa olemisen uskomus on tosi tärkeä meidän hyvinvoinnille. Joten kyllä tämmöiset isot kriisit tietysti tätä perusturvallisuuden tunnetta vähän uhkaa ja sitä joudutaan sitten miettimään, että miten sitä pystytään sitten saavuttamaan takaisin sitä hyvinvointia ja pysymään kuitenkin toimintakykyisenä. Jaakko Närvä, Kulttuurirahasto on tukenut sun UFO-uskonnollisuuden postdoc-tutkimusta. Ja sä oot niin kuin tämän lisäksi kirjoittanut aiheesta kirjan Arvoituksia avaruudesta, joka pyrkii ymmärtämään UFO-uskomuksia inhimillisenä elämän alueena. Niin kuin Jutta tuossa toi esimerkin hyvin esiin ton psykologisen osuuden, niin, ja sä oot maininnut myös siitä tavallaan, että yhteiskunnalliset niin kuin muutokset voi vaikuttaa tähän. Niin voitko vähän avata tätä sun tutkimusaloitetta ufologian parissa? Joo, meillä on ollut kaikilla lailla kiinnostunut monenlaisista tämmöisistä henkisistä ja para-aiheista ja sitten tosiaan niin kuin UFO-uskonnollisuutta päädyin tutkimaan väitöskirjatutkimuksessa ja sitten sen jälkeen ja olen tutkinut sitä niin kuin historiallisesti ja sitten psykologisesti, että mistä UFO-kokemukset syntyy, millä tavalla ne niin kuin muodostuu ja mitä merkityksiä niillä niin kuin on ihmisille, että mitä ne antaa ihmisille näitä funktioita. Ja kriisi, tämä liittyy myös tähän yhteiskunnallisten kriisitilojen niin kuin etenemiseen, että silloin kun on tämmöisiä kriisi- tai epävarmuustiloja ja ihmiset kokee epävarmuutta ja pelkoa ja yksinäisyyttä ja merkityksettömyyttäkin, niin silloin enemmän käännytään sisäpuolelle ja mietitään, niin kuin tuossa aiemminkin tuli esille, niin sitä, että mikä tässä on niin kuin olennaista ja merkityksellisyyttä ja kaivataan jonkinlaista niin kuin apua myös ja pelastusta ulkopuolelta. Ja tällöin UFO-havainnotkin saattaa lisääntyä, että sitten voi saada, no minkä takia UFO-havainnot sitten lisääntyy, että miksei käännytä vaikka
kristillisen Jumalan puoleen tai enkeleihin, että tämmöisiin ilmeisiin uskonnollisiin käsitteisiin. Mutta UFO:n käsite itse asiassa se on hyvin tämmöinen uskonnollinen käsite, joka yhdistää monin tavoin niin kuin vanhoja perinteisiä uskonnollisia tommosia perinteitä, joissa esimerkiksi kansanuskonnollista perinnettä, esoteerista perinnettä ja kristillistäkin ajatusmaailmaa. Ja ne kaikki on siinä UFO:n käsitteessä ja sen lisäksi, koska UFO:n ajatellaan tulevan avaruudesta, niin se yhdistää tämän populaarin, hyvin kiehtovan, hyvin uskonnollis-filosofisen avaruuden käsitteen vielä tähän. Ja se toimii ihmiselle niin kuin tunteiden ja merkitysongelmien käsittelyn välineenä aika tehokkaalla tavalla. Ja sitten se on vielä aika uskottava. Ihmiset katsoo dokumentteja ja katsoo, että on tehty virallista UFO-tutkimusta. Ja siinä on paljon tiedepuhetta ja ajatellaan, että no voihan avaruudessa olla elämää ja ajatellaan sitten, että miksei UFOjakin, vaikka tietysti vierasäily sinänsä ja UFOt on tarkalla tai eri asia. Ja oliko niin kuin 90-luvulla, niin kuin Kirsi kerrot, että se vaikutti 90-luvun laman osaltaan siihen, että oli havaintoja enemmän? No, mä olettaisin näin, että siinä se laman vaikea tilanne vaikutti myös siihen just niin kuin tähän tyyliin, mutta siinä oli muitakin tekijöitä. Ehkä merkittävimpänä nämä Johan Afgranin dokumentit, UFO-dokumentit, joita ihmiset katteli, ja UFO-aihe oli niin kuin mediassa aika paljon silloin esillä, ja niihin aikoihin, kun tuli niitäkin opiskelemaan uskontiedettä, niin sekin saattoi vaikuttaa niin siihen, on monta tekijää, jotka siinä oikeana aikana, ja rupesin niitä sitten mietiskelemään uskontieteenkin kannalta. Tämä on kiinnostavaa ja niin kuin tässä oli, tämä oli mun mielestä hienoa, että ihmiset ja lähdetään näitä niin kuin pohtimaan avoimin mielin ja niin kuin tässäkin, että varmaan monella se on semmoinen kerroksellinen. Tässä sanotaan, että 19% eli viides vastaajista melko pitkälle ja uskonnon avulla voi täydentää loput, eli siellä on, siinä on niin kuin paljon sitä tieteen ja uskomusten yhteyttä, niin kuin te olette tässä Jutan kanssa tuonut esille. Mutta myönnän, että mä oon semmoinen heppo, että mä oon aika semmoinen tiedevetoinen tyyppi ja pyrin ymmärtämään maailmaa tieteen kautta ja nimenomaan poikkitieteellisesti, mutta sitten samaan aikaan mä luulen, että mä oon yksi monista suomalaisista, jolla on jonkunlainen luontosuhde, jota on aika vaikea selittää myös pelkästään tieteen kautta. On henkisiä niin kuin voimia, semmoisia voimia, jotka koskettaa tunteen esimerkiksi vaikka metsässä ollessa. No mä sain viime aikoina mahdollisuuden mennä vähän selvittämään tätä mun metsäsuhteen syvintä olemusta, että onko tuolla jossain voimaeläin, joka kulkee kanssani. Eli mitä tapahtui, kun tieteen lapsi kohtasi shamaanin? Shamaanin tehtävähän on mennä henkimaailmaan ja tuoda sieltä apua, tietoa tai parannusta sille sitä, joka pyytää. Ja mä olen se, joka tekee sen matkan, että sä voit olla ihan rennosti. Mutta mihin sä nyt ootkaan tullut sit hakea apua? No, mulla oli niinku lapsesta asti karhu ja sitä kautta metsä, semmoinen niinku pyhä paikka, karhu, voimaeläin. Niin sitten viime vuosien aikana mä oon huomannut sen, että syystä tai toisesta, niin kun kävelen metsässä, niin mä en enää tunne sitä läsnäoloa, joka on ollut tosi niin kuin selkeä koko mun elämän läpi. Ja mä en tiedä, onko se joku ylirationalisointi, mikä se on, joku asia, mistä mä en tiedä miksi. Mutta se yhteyden katkeaminen, se on niin kuin mulle tosi selkeä tunne ja se on aika pelottava kokemus. Mä koen semmoista onttoutta kävellessäni metsässä, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin kokenut. Okei. Okay. Mä en tietenkään voi ihmisenä tässä luvata, että sieltä tulee just karhu, vaikka susta on tuntunut siltä. Sieltä voi tulla joku toinenkin, jopa vähän yllättävä. Koska jos on ollut kadonnut, niin sitä ei välttämättä itse muistakaan. Eli periaatteessa mun voimaeläin voi todellisuudessa olla vaikka orava? Kyllä. Se voi kaiken lisäksi olla vaikka jostain muusta maasta. Se voi olla jopa joku myyttinen eläin. Joo. Mitä tulee? Avoimin mielin. Tää on kyllä aika jännittävää. Thank you.
mä lähdin täältä ton rummun kanssa ja menin tonne jäälle. Kun kalastajat tekee niitä kaidalla niitä pilkkimisreikiä, mä menin semmoisesta pilkkimisreijistä sinne veteen. Sulahdin voimaeläimenäni. Sieltä sitten sen meren kautta menin aliseen, eli maan läpi aliseen, missä yleensä voimaeläimet asuvat. Mutta siellä mä näin lintuja. Mä ajattelin ensin, että onko se joku feeniks-lintu tai joku, mutta se oli tosi värikäs ja se nousi silleen niin kuin alhaalta ylöspäin. Niin kuin se liike oli semmoinen. Ja siellä oli metsä. Ja siellä lähdin kulkemaan, niin siellä tuli sellainen tosi sympaattinen, hauskan näköinen karhuperhe vastaan, missä oli niin kuin iso ilmeisesti äitikarhu ja sitten oli ainakin 3 pentua peräkkäin. Ne kulki niin kuin peräkanaa. Ja siitä lähti sitten ilmeisesti yksi niistä pennuista mun mukaani. Sä sait 2 voimaeläintä. Eikä? Joo. Ja toinen on semmoinen pieni karhun pentu. Ja toinen on, se on joku papukaija tai joku sellainen lintu, jolla on valtavan pitkät niin kuin ne pyrstösulat. Millainen se olo sulla on? Hyvä. Vähän semmoinen tokkurainen olo. Tokkurainen olo. Joo. Että mä olin niin kuin tässä, tunsin olevani läsnä tässä hetkessä, mutta sitten samaan aikaan jotenkin mun keho tuntui niin kuin aika raskaalta, siis hyvällä tavalla raskaalta. Joo. Ja sitten kaikenlaisia kuvia kävi päässä. Karhu on kulkenut läsnä mun elämässä koko tämän matkan, niin, ja sitten kun se yhteys on jostain syystä niin kuin mun päässä rapeutunut, niin osa minusta jopa toivoo, että kuulee tuon sanan. Olen ajatellut, että joskus sen saisi takaisin. Että tämä on vain väliaikaista, tämmöinen yhteyden katkeaminen. Mm. Mutta nyt mä antaisin sulle semmoisen tehtävän, että sä toivotat sen, tai nämä voimaeläimet, tervetulleeksi. Niin, niin henget rakastaa tanssimista tai liikkumista. Voi ei. Mutta sä saat käyttää myös tätä hyväksestä, tai vaikka rumpua, jos sä haluat. Joo. Mä toivotan ne tervetulleeksi niin, elämään. Niin, joo. Niin. Huhhuh, se oli hieno kokemus. Ja nyt meillä on linjoilla samanisti uskontotieteilijä Jaana Kouri. Moi! Moi! Ja hei, kiitos viimeisestä! No, kiitos itsellesi. Olihan ensi tapaaminen, sanotaanko näin? No niinpä. Siinä on sellainen tunne aina, että tapaa ihmisen ensi kertaa ja vähän ajan päästä tulee sellainen olo, että mä oon antanut jo vähän pidemmän aikaa. Kyllä. Jaana, voitko vähän avata syvemmin, kun puhutaan siitä samanistisesta matkasta, jonka sä teit, niin siinä on, niin kuin kerroitkin, alinen, ylinen, keskinen, niin minkälainen se on se maailma, jossa samanisti sitten matkaa? Tai no, samaani tai samaaniuden harjoittaja, että se on niin kuin henkinen maailma, mutta se on samaan aikaan tämä sama maailma, missä me ollaan. Et monesti puhutaan, että se on tämän maailman niin kuin henkiset kasvot. Samaan voi tukea aliseen tosiaan tuon maakuoren läpi tai kulkea keskisessä, eli kulkea tässä todellisuudessa, missä me leetään, tai sitten kulkea yliseen, eli tuonne pilvien yläpuoleen aina vaikkapa muihin planeettoihin. Siellä on niin kuin tavallaan ajan ja paikan rajat on erilaiset kuin meillä täällä. Tuossa Jaakko ja Jutta käsitteli hienosti tätä tavallaan sitä psykologista ulottuvuutta uskomiseen, elämyksellisyyteen ja siihen, että miten me eletään asioiden kanssa. Niin minkälaisiin asioihin samanisti tarjoaa apua ihmiselle, joka tulee sinun tykösi? Mikä se, niin kuin se pointti on? No, hyvin, no, joo.
Samaani yleensä tarjoaa apua oikeastaan minkälaiseen vaivaan tahansa, mutta niin fyysiseen kuin psyykkiseen, tai sitten jos sanotaan henkiseenkin vaivaan. Hyvin usein ihmisillä on lähinnä olo sellaisen, että kun he lähestyvät samaania, niin on kysytään niin sellaisiin asioihin, mistä tuntuu, että ei välttämättä perinteisen lääketieteen lääkäri tai muu auta. Monesti se on niin viimeinen oljenkorsi. Tai sitten jos on muuten tutustunut erilaisiin henkisiin traditioihin tai tapoihin auttaa ihmisiä tai perinteisiin reikiin tai kansanperinnän raannustapoihin, niin ihmiset ehkä vähän helpommin tulee myös samaanin luokse hakemaan melkein mihin tahansa vaivaan. Monesti ne voi olla myös erittäin arkipäiväisiä ongelmia. Se, että mihin ihmiset tulee hakemaan apua, niin on pikkusen eri se, että mihin samaanit tietää, että oikeastaan mihin vaivaan tahansa pystyisi mahdollisesti antamaan apua. Tämä osoittaa, että olemme kyllä moninainen kapistus me ihmiset. Otetaan tähän väliin katsoja kysymys. Kysymys kuuluu, olisiko mahdollista olla asettamatta tieteellistä selitystä ja henkistä kokemusta toistensa vastakohdiksi? Jutta, mitä herätyksiä, ajatuksia tämä kysymys herättää sinussa? No joo, ajattelen jotenkin, että niin suuri kuin rakkauden palo tuohon tieteen tekemiseen ja tieteeseen on, niin kyllähän tiede on ensinnäkin ihmisen tekemää ja siltä näkökulmasta rajoittunutta, että mitä ihmiset tällä hetkellä pystyy käsitteellistämään ja mittaamaan, niin sitä me pystytään tutkimaan. Mutta sitten myös sitten toinen raja tieteessä tulee vastaan siinä kohtaa, että tiede pyrkii selittämään. Esimerkiksi psykologiatiede käsittelee ihmisiä niin kuin yleistettävästi laajana joukkona, mutta sitten kun ollaan yksilön kokemuksessa, mikä on yksilölle merkityksellistä elämän tarkoitus, mikä on inspiroivaa, niin tiedehän voi tarjota erilaista tietoa ja vaihtoehtoja, mutta sitten nämä yksilön tämmöiset isot merkityksellisyyden tarkoituksen ja tällaiset kokemukset, niin varmastikin esimerkiksi tällaisista elämyksistä ja kokemuksista, mitä tässä nähtiin, ja tämä shamanistinen matka ja luontoyhteys ja vaistot ja aistit, niin tulee sitten myös kyseeseen. Eli mun näkökulmasta kyllä täydentävät toisiaan, että en oikein tykkää siitä ajatuksesta, että tiede selittäisi kaiken, tai toisaalta siitä, että tiede ei selitä mitään, että mieluumminkin näin, että katsotaan eri näkökulmia. Sä oot, Jutta, tehnyt väitöskirjatutkimusta optimismin psykologisesta kehityksestä ja ilmenemisestä, ja Kulttuurirahasto on ollut mukana tukemassa sun tieteellistä työtä, niin voitko vähän syventää meitä tähän optimismin tieteelliseen kehitykseen, psykologiseen kehitykseen? Joo, eli parhaillaankin teen tosiaan tätä väitöskirjaa, ja tuossa aiemmin oli puhetta ilmastonmuutoksesta, ilmastoahdistuksesta ja ilmastotoivosta, ja nämä asiat on mullakin ollut semmoisia motivoivia tekijöitä. Tuossa myös mainitsin siitä, että ihmisen ajatteluunhan kuuluu jokapäiväisesti erilaiset uskomukset, ja mua on erityisesti kiinnostanut se, että mitkä on sellaisia asioita, jotka saa ihmiset toimimaan ja pysymään toimintakykyisenä. Ja siinä kohtaa tämä optimismi ja pessimismi on tärkeitä käsitteitä. Eli onko meillä semmoista positiivista tulevaisuususkoa? Eli kun mä ajattelen, että pitäisikö mun lähteä vaikka lenkille tai yrittää nyt tehdä näitä ilmastoasioita, edistää niitä tai jos mä haluan kokeilla jotain uutta, niin kannattaako se? Niin siinä kohtaa se, mikä saa ihmisen toimimaan ja etenemään näissä asioissa, niin on se, että uskotaan, että mä pystyn onnistumaan siinä, tai mulle todennäköisesti on mahdollista, että tämä onnistuu hyvin. Ja kun taas sitten pessimismi on se vastapuoli, että mitäpä se hyvä jää, tai että ei kannata edes yrittää, että tämä toivo on jo menetetty. Ja tämä näkökulma on jotenkin tosi kiinnostava, ja nyt viime vuosina on tullut tosi paljon tutkimusta siitä, että optimismilla on todella iso voima yksilön hyvinvointiin liittyen. Eli optimismi ehkäisee masennusta tosi tehokkaasti, ja lisäksi optimismi saa etenemään asioissa, yrittämään enempi, sitoutumaan tekemiseen. Ja varmaan, ehkä se kaikista suurin ja tärkein voima on se
koulutuksen ehkäisy ja sitten toisaalta se toimintakyvyn ylläpito, jotka on semmoisen optimismin semmoista kovaa valuuttaa. Mutta toki sitten tässä mun tutkimuksessa niin keskitytään siihen, että tämä on aika uutta tutkimusalaa, niin pyrin ymmärtämään tarkemmin, että miten optimismi ja pessimismi sitten kehittyy ja miten ne ilmenee käytännössä, jotta saataisiin tietoa sitten, että miten pystytään sitten näitä optimistisia tulevaisuususkoja ehkä tukemaan, mikä esimerkiksi nuorilla, lapsilla ja nuorilla on tosi tärkeää huomioida. Tämä on niin kuin mielenkiintoista kuulla ja kiehtovaa, että mitä lisätietoa tässä tulee tässä ilmastokriisin ja koronan aikana, kun niin kuin Panu tuo poikkitieteellisesti ympäristöahdistuksen ympärillä lisätietoa ymmärrystä meille. Mutta tähän lopuksi, niin miten me voitaisiin varsinkin nyt korona-aikana ylläpitää toivoa tässä maailmassa? Vaikea kysymys, mutta pohditaan sitä vähän. Kai siihen pätee samat lääkkeet kuin mihin tahansa tämmöiseen niin kuin hankalaan tilanteeseen tai ahdistukseen, että kyllä niin kuin tärkeät sosiaaliset suhteet, että vaikka niiden ylläpitäminen tietysti on jossain määrin hankalaa, mutta kyllä ne on kuitenkin tärkeitä, se yhteydenpito ihmiseen ja liikunta on tärkeää mulle ollut ja luonto, jos pääsee luontoon, niin kyllä ne on tällaisia. Ja ihan perusasiat, siis terveellinen ravinto, positiivisesta ajattelusta puhutaan ja optimismista, niin toki se oikein ymmärrettynä, niin kuin tässä puhuttiin, että se on yhdistäen sen positiivisen ajattelun semmoiseen ylipäätään niin kuin viisaaseen ajattelutapaan maailmasta ja elämästä. Et ihan tämmöisiä perusjuttuja, että ne pitää vaan muistaa ja koettaa toteuttaa. Niin, niiden muistaminen on niin helppoa sitten, kun ne koettelemukset iskee, että ne on ehkä helpompia paperilla ja näin, ajatuksena näin. Sitten, mutta käytännössä. Jutta, mitä sä haluaisit sanoa, kun meillä voi olla monilla semmoisia joskus taipumuksia, että no mä haluaisin olla optimisti, mutta kun ei se oikein niin kuin taivu, niin varsinkin nyt tässä korona-aikana, niin mitä sä haluaisit sanoa ihmisille, jotka kokee ehkä enemmän sitä pessimistin, niitä pessimistisiä tunteita kuin sitä optimismin voimaa? No joo, ehkä se tässä voisi sanoa, että semmoinen ylioptimistisuus niin ei sekään kannata, että tietysti ne huolet ja pelot ja pessimistisyys niin on paikallaan. Ne on ihan normaaleja, kun me käsitellään esimerkiksi nyt koronatilanteessa tätä tietoa, mitä joka päivä saadaan koronan leviämisestä ja rajoituksista. Mutta mun ehkä semmoinen neuvo voisi olla, että kannattaa myös sitten huomata se hyvä ja se, että ettei jää sitten siihen, että kaikki nyt on ihan huonosti ja mikään tässä nyt ei etene ja ollaan karanteenissa miljoona vuotta eteenpäin tästä. Vaan että huomaa sen, että asioiden eteen tehdään koko ajan töitä ja itse voin vaikuttaa myös tähän asiaan. Ja huomaa ne positiiviset mahdollisuudet myös siitä, että mitä, vaikka paljon on rajoituksia, niin mitä kuitenkin pystyn itse tekemään ja miten voin sitä omaa hyvinvointia pitää yllä. Että neuvoisin kyllä huomioimaan sitä hyvää, mitä sitäkin kuitenkin joka päivä on tarjolla. Kiitoksia. Todella hyviä eväitä ajatuksia nyt korona-aikoihin, jotka jatkuu, mutta varmasti se valo ja keväthän on tuloillaan. Kiitos teille ystävät hienosta keskustelusta. Kiitos teille katsojat. Aivan tuota pikaa ollaan lopussa, mutta meillä on vielä yksi matka jäljellä tässä toisessa SKR-studiossa. Ennen kuin sanotaan moikka, niin lähdetään käymään Humppilassa tutustumassa kurkimieheen ja hänen maailmaansa. Aha. Sitten mennään kattoon, miten meidän lintut on innostuneita. Tulee ulos. Mikä tää sun kurkihoitolan niinku perusajatus on? Kun on vammautuneita kurkia, niin niitä hoitaa ja tutustua ja ymmärtää niiden elämää paremmin. Ja montas kurkea sulla on tällä hetkellä? Nyt mulla on 3 kurkea tällä hetkellä. On kookka, sähikäinen ja sitten tää sulo, tää nuori, viime vuonna syntynyt. Kookka on nyt täyttää 28 muistaakseni nyt keväällä. Hän on tuolta Puurijärven kansallispuistosta. Sähikäinen on about 15 vuotta jotakin. Se on Lapin kunnasta. Sulo, tämä nuorin, on Tampereelta, eli Teiskon puolelta, sieltä Koillisteiskosta. Joo, mä tulen.
Sulo voi mennä siitä ihan rauhassa. Me tullaan täällä Kookan kanssa. Näyttääkö siltä, että ne on nyt tullut jäädäkseen tänne teille? No, ne kaksi vanhempaa on, että sulo on sitten ratkee tässä, kun siivet kuvataan ja katsotaan, että ne on kunnossa. On ne vähän kyllä uljaan näköisiä. Vähän on liukasta. Oho, oi oi oi. Vähän on liukasta. Oi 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 oi. Ai ai ai. Hui hui hui. Älä mene sulo sinne, älä. Sulla on tosi läheinen suhde Kookan kanssa, niin miten se teidän dynamiikka toimii? No kyllä, me osataan tulkita toisiamme. Kookka varmasti paljon paremmin minua kuin minä Kookkaa, ja siihen se perustuu. Kyllä se katsoo mua joskus, että etkö sä ollenkaan tajuu, mitä mä tarkoitan. Ja kyllähän kurki on arktinen lintu, että ne kun keväällä tulee aikaisia, ne saattaa hyvinkin niin jo munia ja ne hautoo, vaikka on 50 senttiä lunta selässä. Joo, arktinen laji se on, etteihän siinä mitään ole, mutta hyvä. No Kookka ja Sähikäinen, ne ovat meillä sitten elämänsä loppuun asti, ja sitten ne lähtee vain kurkien taivaaseen, kun ne lähtee. Että ne ei ole luonnonvaraisia lintuja koskaan. Nyt ollaan vähän tutustuttu helmikuun talveen. Miten kurjen tervehtimistä tehdään? Joo, se on, kato, se menee alhaalta tällä tavalla, kun se käy syvästi. Joo. Se niiaa, kato. Voidaanko me niin kuin tehdä tätä kavereina siis, että me osoitetaan toiselle, että terve vaan, että olet hyvä tyyppi. Joo, näin. Hauska nähdä ja kevättä rinnassa. Joo, ja tulevaisuutta. Kyllä. Uskoa. Pitkää ikää. Joo. Hei, oli tässä. Kiitos teille. On ollut ilo. Ja SQR Studio jatkuu taas toukokuussa uuden teeman parissa. Mitä silloin on luvassa, se selviää pian sähköpostitse. Nyt ei muuta kuin hyvää kevättä ja nähdään pian. Moro! Morjes!